Ja oikein hyvää juhannusta etenkin sinne Suomeen. Täällä itse asiassa Espanjassahan tämä vastaava juhla onkin sitten vasta maanantaina. Mystikaa kaikista huolimatta, vaikka vietetään juhannusaattoa ja oltiin tuossa ensin vähän mietittiin sitä, että mahtaakohan kukaan meitä kuunnella, mutta ihan kivasti siellä näyttää niin sanottuja ensinnäkin täppejä olevan tuolla kartalla ja eiköhän tuolta ulan puoleltakin joku meitä kuuntele. Täällä Espanjassa tosiaan vasta toi juhannus on sitten tosiaan maanantaina ja se on vähän erityyppinen mitä Suomessa, eli juhannusta vietetään Espanjassa aina se 23.6., eli se on San Juanin päivä, ja tänä vuonna sitten tuo juhlapäivä niin osuu siihen maanantaille. Ja perinteisesti juhannus on kesäjuhla, jonka aikaa sitten ajoittuu myöskin espanjalaisten koulujen kesäloman aloitus. San Juanin iltapäivän ja päivän aikana espanjalaiset kokoontuvat rantaan suurella joukolla, sinne sytytään tulia ja tällä tavalla juhlistetaan sitten maagista yötä perheen ja ystävien seurassa. Usein tämän San Juanin yönä kaupungit järjestävät myöskin ilotulituksia. Juhanneksen kuuluu Espanjassa myöskin tulen lisäksi elementtinä luonnollisesti vesi, koska tuo Välimeri tuossa ihan lähellä on ja nuotiossa poltetaan symbolisesti pois vanhan vuoden synnit. Ja puolelta öin astellaan sitten mereen uudistavan veden syleilyyn. Osa ui kokonaan ja osalle riittää tietysti sitten se, että pestään jalat ja kasvot ja kädet. Mutta hieno homma, hieno maa siinä mielessä, että vuoden saa sitten tehdä paljon syntiä ja sitten saadaan ne juhannukseksi kaikki sitten pois, että tämä toimii vallan mainiosti. Juhannus on tietysti myöskin taikojen aikaa ja tänään ei mennä hirveän syvällisiin juttuihin, mutta sivutaan toki myöskin juhannustaikoja ja muita uskomuksia, mitä sitten tähän vuoden aikaan liittyy ja vähän käydään muitakin juttuja lävitse, kunhan tuossa iltaa saadaan kulumaan eteenpäin. Mutta juhannuksenahan nyt tietysti sitten tuo yliluonnollisuus, niin se monta kertaa ja taijat niin liittyy tuohon naimaonneen ja tulevaisuuden katsomiseen ainakin siellä Suomen päässä ja monet näistä taijoista niin tähtäävätkin sitten ennustuksiin joko tulevaan tai sitten etenkin mulla on käynyt käsitys, että naispuoliset vilkuilee sitä tulevaa aviomiestä, että minkähän tyyppinen siellä olisi sitten tarjolla. Naimisiin menoon lempeä liittyvät taijat niin liittyvät erityisesti tähän juhannusyöhön ja sillä on ollut muun muassa sitten aikoinaan tämmöinen status kuin hedelmällisyyden juhla. Juhannustaijosta monet tehtiin alasti. Nykyisin juhannustajat ovat vähentyneet ja usko taikuuteen on hiipunut huomattavasti siitä, mitä se on joskus vuosia sitten ollut. No juhannuskokko niin täällä kuin sitten kotisuomessakin, niin sehän on tämmöinen yleinen nykypäiviin saakka säilynyt taika itse asiassa. Se on tapa laittaa paikkakunnasta ja perinteestä riippuen juuri tietty määrä, esimerkiksi 7 tai 9 erilaista kukkaa tyynyn alla juhannusyöksi. Nukkuessa pitäisi sitten aviopuolison ilmaantua unessa, eli näitä on sitten vähän joka lähtöön. Toinen sellainen, mikä mulle tulee ensimmäisenä mieleen, on yleinen taika, eli kävellä juhannussaunan yhteydessä takapuoli edellä kohti puupinoa. Ja mihin halkoon takapuoli sitten osuu, niin sellaisen rakastajan saa. Jos halko on halkaistu, se on toisen naisen varattu, mies tai leski. Ja jos puu on kokonainen, niin mies tulee sitten myöskin ihan kokonaan omaksi. Et siinä sitten vaan sihtaamaan tarkkaan, että se pylly osuu sitten oikeanlaiseen halkoon sen mukaan, mitä sitten haluaa ja parhaaksi näkee. Hei, tehdäänkö sille, että mennään aluksi ihan musiikilla. Laitetaan tuosta soimaan aiheeseen kuuluva biisi, tällainen kuin Juhannustanssit, ja tämä on Dingon biisiä. Ja siinä Dingoa ja Juhannustanssit. Jos on ymmärtänyt oikein, niin tämä juhannus ei ole mikään ainakaan joka puolella Suomea valtavan lämmin. Ja tuossa kaivettiin näitä juhannustaikoja, erilaisia uskomuksia, mitä tähän juhannusyöhön liittyy esille. Ja jos esimerkiksi katsoo tällaista, kun katsottaessa kaivoon lampeen lähteeseen juhannusyönä ja mieluiten alasti, niin näkee sen
tulevan puolison, niin mä veikkaan, että täällä saattaa olla pikkasen viileä olla joka paikassa alasti, että ainakin jonkun verran suosittelen vaatteita päälle. Saniaisen uskottiin itse asiassa kukkivan ainoastaan juhannusyönä. Ja silloin tämä kukka piti kiireesti poimia. Kukka toi poimijalleen taikavoimia. Juhannuksena kukkivaan saniaiseen liittyviä uskomuksia on tunnettu itse asiassa aika paljon, myös Baltian maissa. Ja jos juhannusyönä liikkui metsässä, saattoi joskus nähdä virvatulen palavan. Sen alta löytyisi aarre. Hyvää naima-onnea saa, jos juhannusyönä kierittelee alastomana taas kerran kasteisella niityllä. Ja juhannuspäivänä, eli Iivanan päivänä, niin vasten yöllä kokon polttamisen perästä naimakuntoiset ja haluset tytöt vierittelivät alastomina ja poikatalojen ruispelloissa, jotta sitten näiden kyseisten talojen pojat rupeasivat heitä niin sanotusti heilastelemaan. Kun juhannusaattoyöksi panee sitomattoman vihdan tyynynsä alle, näkee tulevan puolisonsa yöllä sitovan sen. Ja vastaavasti kun juoksee alasti saunasta tullessaan juhannusyönä ruisvainion ojia, niin 9. ojassa tulee sulhanen vastaan. Mä en sitten tiedä, miten tämä tänä päivänä toimii. Eikö noi ojat ole aika paljon laitettu umpeen ja siellä on putket tänä päivänä, kutsutaan salaojiksi, mutta no, pitää vaan muistaa, missä kohtaa se oja on joskus mennyt. Juhannusyönä, kun kiertää kolmikulmaisen pellon 3 kertaan alastomana, niin sulhanen tulee vastaan. Ja veikkaa, että joku tulee ainakin varmasti, kun siellä tarpeeksi kauan alastomana kiertelee. Kun juhannusyönä kiertää tosiaan siellä kolmikulmaisella pellolla alasti, niin mä veikkaan, että pitäisi olla pikkasen lämpimämpää, mitä tällä hetkellä on. Tulevan puolisonsa näkee, kun menee juhannusyönä kosken keskelle vesikivelle istumaan täysin alasti. Ainoastaan olkiside saa olla vyönä. Mistäköhän niitä tänä päivänä mahtaisi saada? Jos juhannusyönä tyttö lakaisee makuuhuoneensa lattian ilkoisen alastimena, punainen rihma vyötäisillään, niin hänen sulhasensa haamu tulee häntä tervehtimään. Mä veikkaan, että tässä tapauksessa tätä haamua tarkoitan tämmöistä astraaliminää, mikä käy sitten etukäteen moikkaamassa, että tällaista olisi tarjolla. Tämän tulevan puolison voi myöskin nähdä juhannusyönä unessa, jos on laittanut tyynynsä alle 9. heinällä sidotun kukkaseppeleen. Tulevasta sulhosta voi uneksia myöskin vasemman jalan sukka väärinpäin jalassa. Tulevan sulhon voi nähdä, jos kello 12 juhannusyönä kiertää saunan 3 ja katsoo sitten luukusta sisään tai kurkistaa alastomana lähteeseen. Tämä on siinä mielessä aika loogista ollut tähän entiseenkin aikaan, että kaikki nämä tulevaan naimatouhuun liittyvät asiat tehdään alastomana ja siitä on huomattavasti lyhyempi matka tietysti siihen seuraavaan askeleeseen. Jos turvaudut saunatemppuun, varaa sulhalle jokin lahja, sillä muuten nämä pahat voimat saattavat avata uhkaamaan. Mihin suuntaan juhannuskokon kärki kaatuu, sillä suunnalla oleva talo saisi pian naitettua tyttärensä. Juhannuskokon savu kääntyy sen suuntaan, joka pääsee pian naimisiin. Juhannuskokon poltettuaan hyppäävät tytöt lempeään nostaakseen koko savun yli. Kun juhannusyönä asettaa peilit vastakkain, toisen peiliin katsoo, niin näkee toisesta peilistä tulevan sulhasensa tai morsiamensa. Kun juhannussaunan jälkeen heittää saunavastan saunan katolle, niin siitä suunnasta, mihin pää, eli tämä puinen osa osoittaa, sieltä tulee heittäjälle sitten sulhanen. Jos teillä on nyt tällä hetkellä täällä Espanjassa asuvat suomalaiset näitä juhannustaikoja, niin meillä voi soittaa studion suoralinjaan numeroon 807 464 338. Me taidettiin viime viikonloppuna jo lupailla, että myöskin tuo Suomi-numero alkaisi toimimaan, mutta meistä nyt riippumattomista syistä niin se vielä viivästyy ainakin tuohon ensi viikonloppuun, mutta ei anneta periksi, jonain päivänä sekin aukeaa, niin sitten vaiheessa otetaan myöskin mielellään sitten Suomen päästä puheluita tänne päin, eli olisi erittäin kiva päästä sitten puhumaan teidän kanssa suoraan sitten lähetykseen. Laitetaan pikkasen musiikkia tähän väliin, ja tämä on Kid Rockia ja Born Free. Noin, ja tuossa kun aikaisemmin pyydettiin, että lähetätte sitten tai soitatte meille, niin saman tein pamahti sitten mailia,
Ja tämä kyseinen kuulija sitten pyysi vain tämän lähteen ilmoittamaan, eli tämä on alkuperäisesti Tarja Carlsonin tekstejä, ja nämä liittyy myöskin ihan juhannustaikoihin. Eli juhannusyössä on taikaa, ja monet yöttömän yön taijat ja loitsut ovat hengeltään romanttisia. Kaikissa tarinoissa luonto näyttelee vahvaa roolia. Luonto lupaa näyttää voimiensa myös sen herkkyydestä kiinnostuneelle etsijälle. Kiehtovin tarina liittyy Saniaisen kukkimiseen, joka tarinan mukaan kukkii vain kerran 100 vuodessa. Ja näyttäytyy onnekkaalle löytäjälle, ja joka avaa hänessä aivan uudenlaisen maagisten kykyjen rikkauden ja aarrearkun. Samalla sen kerrotaan tarjoavan avaimen salaiseen kieleen ja kätkettyyn tietoon. Myöhemmissä tarinoissa tuossa 1900-luvun alussa saman Saniaisen kukan näkeminen tai leikkaaminen on näyttänyt myöskin näkijälleen tulevan seuralaisensa tai puolisonsa. Astrologisesti Saniainen liitetään Merkuriukseen sekä ilma- ja vesielementtiin. Sieltä kasvi saa siivet salaisuuksien tietämiseen. Saniaiset ovat myöskin maapallon vanhimpia kasveja ja sen juuret vievät muinaiseen Lemuriaan. Saniaisen energia on happipitoinen ja mieltä selkeyttävä. Nyt on edessä taas taikojen ja loitsujen yö, tuo yötön yö, jossa luonto voi näyttää voimansa. Astrologisesti tämän juhannuksen aikaa leimaa ilman tulen voimat. Pitäisikö sanoa, että tulen ja tuulen voimat ilma- ja tuulimerkkien ollessa ajassa aktiiveina? Hallittua tuon tuulen nostattava tuli antaa kohteelleen voimaa ja rohkeutta, mutta nyt ajan tulta kannattaa vartioida, koska kiihtynyt tuli on nopeasti kuohtava ja rajusti palava roihu, joka hallitsemattomana voi olla sydänten särkiä. Samalla tavalla se on verrattavissa tunteiden paloon tai ylikuumenemiseen, jota aika nostattaa mieluusti siellä, missä pinnan alla on pikkaisenkin vain kyteä. Keskipäivän tasaus osuu tänä vuonna hienosti juhannukseen ja silloin aurinko siirtyy kotitiettä vartioivan ravun merkkiin. Meidän jokaisen omalla kartalla oleva rapumerkki osoittaa kaikkein herkimmän alueen, sen jota suojaamme puolustamme elämässä usein kaikkein kiivaimmin. Kiitos näistä. Tämä oli aika hieno kirjoitus ja tosiaan kiva, kun saatiin myöskin täällä lähetyksessä käydä toi läpi. Eri puolilla Suomea erilaisia uskomuksia, joita juhannusyön taikoihin liittyy. Ja se on aika pitkälle myöskin sitten ihan alueellisesti, eli Pohjanmaalla on selkeästi erilaisia uskomuksia kuin taas vastaavasti Itä-Suomessa tai Etelä-Suomessa. Tällainen muistiinkirjoittu kansanperinne kuvastaa lähinnä 1800-luvun maaseudun elämäntapaa ja niistä kerättyä tarina-aineistoa. Näiden niin sanottujen taikojen kaskujen funktio ei välttämättä ole sama kuin pakanuusyhteyteen liitettävien muistojen, vaan ilmeisesti kevyempi ja virallisempi kristillisen käsitteistön läpituntema. Näiden hauskojen tarinoiden kautta pääsemme joka tapauksessa lähemmäksi edellisten sukupolvien elämänmenoa. Nurmeksessa, enkä lähde edes arvaamaan nyt missä päin Suomea mikäkin paikkakunta on, mutta joka tapauksessa Nurmeksessa juhannuskaste se lantut kasvattaa. Mouhijärvellä lantut istutetaan juhannusaattona, lantun taimia ei saa istuttaa kyykkysillään, etteivät lantut halkea kasvaessaan. Joo, enpä sano tuohonkaan sen enempää sysvä. Tupakat kasvavat hyvin, jos on juhannusyön kasteeseen istutettuja. Laihialta löytyy sitten nurkkakantukaiset istutetaan juhannusyön kasteeseen. Nyt mennään Etelä-Suomeen, sen verran mäkin tiedän missä Vihti on, ja siellä kerrotaan, että jos kaalit istutetaan juhannusyönä ja nostetaan helmat ylös, niin ne tulevat paljon isommaksi. Tämä on ihan selkeä ohje. Kun juhannuspäivänä ennen päivän nousua lakaisee lattialta 7 kertaa hiekan kanssa, joka on tuotu 3 tien risteyksestä, joista jokaista myöden on kuolleita kuljetettu, niin kylläpä häviävät elukat tuvasta. Eli tämä oli tämmöinen suora vinkki tuholaisten torjuntaan. Meillä täällä Espanjassa saattaisi toimia noihin muun muassa meidän torakoihin. Niitä on jonkun verran täällä ja meillä löytyy muitakin mukavia tuholaisia. Juvalla juhannusyönä ollaan alasti ja siellä on kierrättävä 3
9 ludetta ja vietävä punaisen riepuun käärittynä ruumislaudalle. Se temppu lopettaa kaikki luteet sinä vuonna, eli siitä sitten hakemaan sitä ruumislautaa ja viemään luteita sinne. Kauhavalla tätä hulluutta sanotaan vielä Inkerenmaalla olevan se emäntä, joka halajaa paljon voita ja vähän lehmiä. Risuja itsensä alasti hajalla hiukset, ota kirnun reisin välis Johanneksen yönä, muutama aatto yönä aja kirsus kanssa ja ota mäntä mukaan. Nyt en osaakaan, että tuohon oli niin vaikea, tämä menee tähän murrepuolelle. Muutaman jälkeen sanovat, että koko juhannuksen yön kirnua, pesen maitoastioita. Muutaman sanovat, että kaara maito ja voita saappaile oivallisesti. Täytyy sanoa, että mä en ymmärtänyt tuosta sanakaan, mutta musta tuntuu, että ei ymmärtänyt kyllä kukaan muukaan. Olen pahoillani siitä. Juhannusyönä kuljettiin kirnun selässä ja koppa kädessä ympäri vainiota. Kirnussa oli vähän maitoa ja vähän vettä. Ja sitä kirnuttiin ja sanottiin, sulle vesi, mulle voi, kohta päivä koittaa voi. Sillä tavalla vietiin mukaan naapureille onnea. Kankaanpäässä vastaavasti juhannusyönä oli tapana entisajan ämmien mennä kirnuamaan vettä muurahaispesän viereen paita hampaissa, että olisivat saaneet sitten hyvän voi-onnen. Kuhmoisessa satua vierään toisen pellolta siten, että kuljetetaan juhannusyönä jonkun pellolla lakana selässä, kun sitten vääntää kasteessa kastuneen lakanan omalle pellolleen, niin kaikki sato tulee sen mukana omalle pellolle, jossa on kulkenut. Kankaanpäässä joka juhannusaamuna varhain ilki alastomana menee kenenkään huomaamatta rajapyykille seisomaan ja huutaa, niin kaukaa minulle kuin kello kuuluu. Hän saa sinä vuonna runsaasti voita. Tämä on ollut tämä voi arvossaan tuohon entiseen aikaan ja on se tänäkin päivänä sen hintasta, että sillä on ihan vieläkin oma arvonsa. Hyvän naimaonnen saa, jos juhannusyönä kierittelee alastomalla kasteisella niityllä. Ja tämä oli taas sitten vastaavasti ikaallisesta. Ja sitten suistamo. Iivanan päivän vasten yöllä kokon polttamisen perästä naimakuntoiset ja etenkin naimahaluiset tytöt vierittelevät alastomina poikatalojen ruispellossa, jotta näiden talojen pojat rupeaisivat heitä sitten tosiaan heilastelemaan. Kaikki vastat, joilla tytöt ovat vuoden kuluessa kylpeneet, kerätään Iivanan päivän yöksi, poltetaan ne tien risteyksessä ja hypitään tulen yli. Eli tämä tulen yli hyppiminen on myöskin suomalainen tapa, että se ei ole yksin liity tähän espanjalaiseen kulttuuriin. Sillä erolla, että täällä saadaan ne synnit anteeksi ja siellä saadaan sitten vastaavasti puolisoja, eli ihan ok kuitenkin. Kovin yhtenevä venäläisen kupalayöperinteen kanssa, johon liittyi nuotion ylihyppimisiä, eli siellä Venäjän puolella myöskin ollaan vastaavaa tehty. Hei, jos teillä on tietoa tuosta nuotiosta hyppimisestä, niin soittakaahan meidän studion numeroon, eli tähän suoraan linjaan 807 464 338, niin otettaisiin mielellään vastaan myöskin tämmöistä asiantuntevaa tietoa. Edelleen näitä juhannustaikoja, näitä on aika hurja määrä. Jo viikkoja ennen juhannusta kylänmiehet pystyttivät Kokon kylään jollekin mäelle. Kokon sytytti siten juhannusaattoiltana joku kylän vanhimmista miehistä. Silloin alkoivat leikit, tanssit Kokon ympärillä ja niitä kesti aina aamun valkenemiseen asti. Vastaavasti Luumäellä juhannuskokon keskeen pantiin riuku. Minne päin se kaatui, sinne jäivät tytöt vanhoiksi piiaksi. Juhannuskokkua poltettaessa kohennetaan hiilos hyvin, ettei jää kekäleitä. Miten monta kekälettä jää, niin monta vanhaa piikaa jää kylään. Jos juhannuskokon napapuu jää pystyyn ja muu kokko palaa, tulee polttajista vanhoja piikoja ja tämä tieto tulee Janakkalasta. Koko napapuu vaikuttaa kovin pallossymbolin oloiselta. Miten kyseisen tolpan pystyn jääminen liittyy vanhaan piikuuteen, niin se jää kyllä ainakin mulle arvoitukseksi. Juhannusaattona pystytettiin jollekin kentälle niin sanottu maistonki, jonka oli monivärisesti koristeltu. Ja tämä tulee taas vastaavasti Kustavista, eli tuolta saariston puolelta. Ja Ruotsin puolellahan näitä juhannussalkoja on sitten enemmänkin, mikäli tämä nyt sitten sitä samaa tarkoittaa. Juhannuksena nuori väki pystytti flakutonkin.
Köynnöstettiin raaka masto ja kerättiin kukkia niityltä ja pantiin niihin kranssi. Naisväen liinat vedettiin lipuksi, yöllä pystytettiin ja siinä sitten pyörittiin ja pidettiin iloa. Näin Pyhämaalla. Juhannuksena kohosi kirjava salko, maistonki pihamaalla. Se oli koristeltu harakan varpailla ja kirjavilla papereilla. Ja tämä tieto taas sitten tulee Nurmijärven suunnasta. Juhannuskuusi tuotiin ennen pihalle. Siinä oli vain tupsulatvassa, runko oli kuorittu tupsuun asti ja keskelle oli jätetty 2 oksaa kuin käsivarret levälleen. Se oli vuorokauden keskellä pihaa ja sitten vasta vietiin pois, kun tuotiin toiseksi juhannukseksi uusi. Kun juhannusaatto yöksi panee sitomattoman vihdan tyynynsä alle, näkee tulevan puolisonsa yöllä sitovan sen, ja näin tulee Lapualta, eli sielläkin ollaan huolissaan sitten siitä tulevasta puolisosta. Vastaavasti taas kun juoksee alasti saunasta tullessaan juhannusyönä Ruisvainion ojia, niin tosiaan siinä 9. ojassa tulee sitten se sulhanen vastaan, ja tämä tieto oli myöskin sitten Haukivuorella tiedossa. Näitä on uskomattoman paljon. Mä mietin itse sitä, miksiköhän nämä kaikki on niin, sanotaan, seuranhakukeskeisiä, mutta kai se on sitten se ihmisen tärkein tehtävä kuitenkin yrittää löytää sitä kumppania ja sitä muuta sitten turvata se oman suvun jatkuvuus. Mennäänkö välillä musiikkiin ja pistetään soimaan yksi biisi ja sen jälkeen katsotaan vähän muita juttusia. Joo, tuohon lemmenleiskuntaan näin juhannuksen aikaan, niin siihen on kyllä uskomattoman paljon näitä erilaisia temppuja, taikoja, millä sitten saadaan se vastapuoli sinusta kiinnostumaan. Mennään vähän vielä näihin, eli täältä löytyy tällaista kämmekän juuria nimitetään Aatamin kämmeneksi. Ennen vanhaan, jos tytöt tai pojat niistä keitettyä vettä juottivat toisilleen, niin saatiin sitten toinen rakastumaan toiseen. Jos rakkaus on kylmettynyt, pitää sen, joka on vielä hellä, kutsumaan kylmettyneen luoksensa ja juottamaan hänelle kahvia, jonka jyvät ynnä sokuri on kauan ollut sen hellan povessa hiostumassa. Tai kun sulhanen ja morsian paneutuu maata, pannaan olkiside olkien sekaan alle makaamaan. Otetaan niityllä kiltäviä kultakärpäsiä pannaan pulloon, kuivataan, jauhetaan hienoksi ja sekoitetaan viinaan. Tätä viinaa, jos antaa tytölle parhaiten kahvin mukana, niin se seuraa antajaa. Mä veikkaan, että kun tarpeeksi monta kupillista antaa, niin toi kyllä takuu varmasti toimii, ainakin useimmissa tapauksissa. Nämä on aika monta kertaa nämä tarinat, mitkä tähän liittyy, niin mulle tulee mieleen voodoot sun muut. Näissähän on vähän saman tapasta, eli pyritään saamaan sitten taikakeinolla se toinen kiinnostumaan, jolle se muuten onnistuu. Ja tietysti sitä on käytetty sitten paljon pahempaankin, mutta ei mennä siihen. Meillä on myöhemmissä jaksossa sitten kerrotaan voodoosta paljon enemmän, niin paneutaan siihen sitten tarkemmin. Saatiin äsken viestiä meidän studionumerosta, eli tosiaan se Suomesta suoralinjanumero ei vielä valitettavasti toimi, eli me ei olla vielä saatu viranomaiselta siihen lupaa, eli se menee varmaan tuonne ensi viikon puolelle. Nämä on ihan periaatteessa vain tämmöistä byrokratiaa, ja se on täällä Espanjassa tunnetusti vähän kankeaa. Mutta Espanjan studionumero on 807 464 338, mutta tosiaan tämä on sitten vaan Espanjasta soittaville. Eli ulkomailta ei valitettavasti tuohon numeroon voi soittaa, mutta pistetään nyt kaikki noita voimat liikkeelle, että meillä olisi viikon päästä sitten jo ihan oikea Suomi-numero, mihin voidaan sitten soitella. Mennään vielä noihin taikoihin sen verran, eli edelleen lemmen taikoihin, jos tahtoo suoha naimasen kiiman syttymään tytössä tai pojassa, niin sille on syötettävä kiimaheiniä. Eli nyt en kyllä tiedä, mitä nämä kiimaheinät on, mutta todennäköisesti ovat toimineet. Se ei välttämättä tarvitse olla heinääkään, eli täällä on tytöt puolestaan laittavat omenaan pari pisaraa omaa kuukautisvertaan ja tarjoavat sitten omenan pojalle, niin sillä tavalla saadaan tämä mielitietty sitten kiinnostumaan itsestään. Aika hurjaa, varmaan kannattaa käyttää ainakin punaista omenaa. Naimakelpoisen nuorukaisen pitää kestää 6 ryyppyä, jos hänen tulee pystyä pitämään kunnon
nuuska, mälli ja huulessa vielä samaan aikaan. Lisäksi hänen on pystyttävä pitämään härkää, pystyttävä kesyttämään hevosen selässä ja jaksettava kantaa tynnyri tallin ylisille. Jos mä nyt oikein muistan, tämä ylinen on sitten niin kuin siellä luonnollisesti siellä yläkerrassa, eli sen tyyppistä toimintaa. Tipauta tilkkainen kuukautisen vertasi vihkisormuksen läpi viinilasiin ja tarjoa. 3 tippaa kuukautista verta kahvissa on toinen perinteinen konsti. Selvä. Heitä sammakko tytön päälle, niin hän menee vuoksesi täysin pois tolaltaan. Siperiassa on tapana käyttää etanoita, täitä, ainakin täit purevat hyvin. Mä veikkaan, että on ainakin yksi taika, mikä varmasti toimii. Heittää sitten sammakon tai täit jonkun päällä, niin varmasti tämä menee pois tolaltaan. Sammakoistahan on paljon muutakin. Suomessa muistaakseni jokunen vuosi sitten niin joku kaveri ennusti säätä sammakoista ja sammakon jaloista tai reisistä, mistä se nyt olikaan. Täällä on sammakkojauheen käyttöä myöskin suositeltu hyväksi keinoksi, eli jauha sammakon luuranko ensin hienoksi, heitä sitten hyppystellen jauhetta tytön perään. Tämän jälkeen tyttö on sinun. Voit myöskin pitää elävää sammakkoa housun taskuissa samanaikaisesti, kun varastelet hellien tunteettesi kohteelta suudelman. Joo, aikas menoa. Tuntesi saavat vastakaikua. Toimii huomattavasti hyvin, kun tyttö huomaa, mikä housussa pullottaa. Välttämättä ehkä ei kannata kertoa, että mulla on sammakko siellä, että sen voi jättää sitten arvoitukseksi. Yritä hankkia itsellesi hiuskiehkura tytön päästä ja laita se sitten oikean jalan kenkääsi. Pidä tupsua siellä jonkun aikaa, niin tyttö ihastuu sinun hullun lailla. Laita pari vasemmasta kainalosta otettua karvaa leipään ja tarjoa sitä kosialle, niin hän rakastuu sinuun. Mieluiten tulisi käyttää 3 kokonaista kainalokarvaa tai 3 karvaa, jotka on leikattu 9 osaan. Karvat voi laittaa myös miehen ruokaan ja sanoa samanaikaisesti niin lähellä kuin mitä nämä karvat ovat olleet minua. Niin läheiseksi sinä olet minulle tuleva. Ja näihin karvoihin jatkuu vielä sen verran, eli sukupuolielinten ympärillä olevien karvojen ja hien käyttö tuottaa erityisen hyvää tulosta lempeä lietsottaessa. Halutessaan voi myöskin ottaa karvoja kehostaan 3 eri paikasta. Häpykarvojen laittaminen pannukakkutaikinaan on erityisen tehokas keino. Kävele tytön jalanjäljissä, niin tyttö alkaa myöskin varmasti pitää sinusta. Tämä on aika helppoa näyttää olevan. Näitä keinojahan on vaikka kuinka paljon. Voodoo-keittiö suosittelee seuraavaa ohjetta naisille, jotka haluavat herättää miehen huomion. Tarjoa miehelle lihapala, jota on pidetty 3 päivää peräkkäin kengässä. Mausta mielellään leikatulla kynnenpalasilla ja kuukautisverellä. Lasillinen olutta, siideriä tai limsaa maustettuna teelusikallisella hienoksi jauhettua kynttä toimii myöskin aivan loistavasti. Sekoita lemmenjuomaan kengurun kiveksiä. Selkeä. Ajattele mielitiettyäsi samalla kun nielaiset 4 apilan, niin rakkautesi saa takuu varmasti vastakaikua. No, näiden jälkeen sitten kun ollaan päästy niin pitkälle, että ollaan se mielitietty jo löydetty, niin sitten on tietysti kuinka sollakkaa myöskin morsiustaikoja. Eli jos morsian ja sulhanen saunovat yhdessä, tehdään se morsiammen kotona. Saunan jälkeen sauna kierretään 3 ympäri soihtu kädessä, saunauuniin heitetään hopeakolikko, niin tämä tietää vastaavasti sitten liittoon rikkautta. Jo pelkkä saunominen karkottaa kaiken pahan ja tekee morsiamesta ja sulhasesta vastustuskykyisen tulevien onnettomuuksien varalle. Saunassa täytyy morsiamen ja sulhasen ihoa hieroa suolalla, jauholla, jotta tulee hyvä sopu pariskunnan välille. Morsiussaunassa kuin myöskin sulhasen saunassa samoin täytyy löylyödä oluella tai viinalla. Oluttahan aika paljon mun käsittääkseni käytetäänkin tuohon saunomiseen. Mä olen vähän jäävi sanoa mitään, kun itse en ole saunaihmisiä ensinkään. Jos morsianta kylvettivät tämän ystävättäret morsiuspiiat, he kilpailivat siitä, kuka pääsisi ensimmäisenä istahtamaan morsiamen paikalle tai sieppaisi hänen vihtansa. Voittaja pääsisi seuraavana naimisiin. Samaten saunaan liittyen saunan lauteelle tai vihtaan laitetaan nokkosia tai ohdakkeita, jotta hän saisi sitten myöskin esimakua tästä avioliiton varjopuolista.
Morsiamen vaatteet käännetään nurinpäin hänen saunoessaan, jotta nähtäisiin, suuttuuko hän helposti. Onkohan tämä sitten sulhasen tehtävä varmistaa tämä, että millaisen eukon on saamassa. Morsiamen vihreän side laitetaan salaa morsiamen mukaan tuomaan onnea. Hei, näitä riittää paljon. Toivottavasti ette kyllästy näihin. Mennään välillä musiikilla ja sen jälkeen sitten jatketaan ihmettelyä. Hei hulinaa. Hei, saatiin viestiä taas, eli nimimerkillä Sorakuski Jussi ilmoittaa tuosta kiimaheinästä sen verran, eli se on Suomessa niin sanottua suolaheinää, ja tänään Jussi oli Tampereen Teiskon suunnalla ajelemassa, ja siellä oli muijia ojanpientareilla perseet pystyssä, kukkia keräämässä. Jussi kysyy, että en tiedä sitten yrittikö hakea sillä karjua yöksi itselleen vai keräskö ne tosiaan niitä kukkia ihan muuten vaan. Mä sain myöskin viestiä siitä, että jos me soitetaan täältä päin, kun tuo meidän Suomen numero ei toimi, mutta valitettavasti mä en saa kännykkää tähän pöytään yhdistetty, niin siitä voisi tulla vähän tylsää kuunneltavaa. En tiedä tietenkään, onko tämä nyt mielenkiintoista. Me käydään edelleen näitä juhannustaikoja läpi, mutta näitä on sinänsä ihan kiva lukea, näitä on uskomattoman paljon. Noihin morsian taikoihin vielä, näkin liittyy suoraan tuohon juhannukseen, niin menee näin. Eli ennen kuin tuo morsian astuu hääkulkuneuvoon, täytyy hänen heittää oluttuoppi taaksensa päänsä yli. Jos tuoppi jää pystyyn, tulee morsiamen elämästä yhtä juhlaa. Jos taas vastaavasti kyljelleen, niin tulevaisuus ei välttämättä näytä niinkään hyvältä. Sitten kun ollaan päästy niin pitkälle, että ollaan kirkon suuntaan menossa, niin tietysti siihenkin täytyy omat aikansa olla, ja hääkirkkoon mennessä morsian ei sitten saa kertaakaan katsoa taakseen. Jos näin tekee, niin alkaa avioliitossa kaivata vanhaa elämäänsä. No sanotaan ainakin muuallekin, että ei hirveästi kannata taaksensa katella, ja mä itse sattuneesta syystä kyllä uskon tohon sananparteen aika vahvasti. Kirkossa kun ollaan ja häissä, niin siellähän löytyy bestman, ja bestmanin täytyy laittaa sitten höyhen sulhasen vasempaan pohkeeseen, rekeen kolmannen untuman vielä omaan ajopeliinsä. Näin varmistutaan siitä, että matkalla ei pääse pahat henget iskemään ja hevonen kulkisi nätisti ja suoraan. Pahaa karkotti myöskin se, että bestman otti vanhan kalaverkon, jonka kutoja ei tietenkään tiedetty, ja 3 hevosen häntäjouhta. Tämän verkon jouhineen bestman sitten kierritti paljalle iholleen vatsansa ympärille. Se lienee silleen ihan hyvä tietysti, jos on vatsakas, niin sillä hän saa itsensä ryhdikkääseen kuntoon. Jos bestman ajaa sulhasen hääautoa tai rekeä, kannattaa hänen ensin peruttaa pieni matka. Näin parin yhteiselämä tulee olemaan onnekasta. Matkalla kirkkoon on sitten huono enne, jos mikäli näkee ensimmäisenä ihmisenä naisen. Morsiamen ja sulhanen eivät saa nähdä toisiaan hääpäivänä ennen kuin vihillä. Jos hääpäri ei malta juhlapäivänä pysyä erossa toisistaan määrähetken asti, on se eittämättä huono ennen. Jos valkoinen kyyhkynen lentää lähellä morsianta, se on vastaavasti hyvä ennen. Yöllä ennen häitä on pantava punainen ruusu pieluksen alle. Jos silloin näkee unta tulevasta miehestään, on hänen rakkautensa kestävä. Jos nuoren parin asunnolla lähellä kukkii kirsikkapuu, se tietää hyvää, mutta kukkia ei saa poimia. No se on varmasti jo totta. Morsiamen pitää nousta varhain hääpäivän aamuna ja pestä kasvonsa ruohikossa olevalla aamukastella. Se tuottaa onnea. Ja tämä nyt näköjään liittyy sitten ihan suoraan näihin juhannushäihin. Välttämättä talvella tuo ei toimi. Mikäli morsian haluaa itselleen kiltin miehen, hänen tulee hääpäivänä pitää huoli siitä, että hän näkee sulhasensa ennen kuin tämä näkee hänet. Kiltin miehen, joo, siitäkin on monenlaisia mielipiteitä. Ennen vihkiäisiä pitää morsiamme mennä morsiuspukunsa sonnustautuneena navettaan lypsämään lehmää. Silloin häneltä itseltään ei tule koskaan äidinmaito loppumaan. Mikäli hääparia kuljettavat hevoset hirnuvat, se on taas vastaavasti merkki siitä, että morsian ei olekaan neitsyt. Mistähän ne hepat sen tietää? Jos morsian tai joku muu saattajista kompastelee kirkkoon lähdössä, hänen pitää lähteä takaisin ja istua vähän aikaa, koska tuollainen kompastelu vastaavasti tietää onnettomuutta. Jos hääpäivänään näkee nuohojan, se tietää vain ja ainoastaan hyvää onnea. Parasta on, mikäli tämä tapahtuu juuri kirkkoon mennessä. Ja tällöin kannattaakin morsiamen pyytää suuremmatalta nokikolarilta. Tämän paremmin ei avioliitto taivaalla voi alkaa.
Tämän tapahtuman varmistamiseksi useat parit vuokraavat nuohoojan tähän tehtävään, ainakin anglosaksisessa maailmassa. Selvä, siellä ei sitten voida olla kauhean mustasukkaisia. Mä mietin, jos Sulhanen näkee morsiamen ohimennen nokikolarin kanssa suutelemassa, niin siitä saattaa tulla muutakin kuin hyvä avioliitto. Maanantai terveyttä, tiistai rikkautta, keskiviikko onnea myötänään, torstai häviötä, perjantai ristintietä, lauantai ei onnea ensinkään. Eli nämä liittyy ihan puhtaasti hääpäivien valintaan. Toisten lähteiden mukaan taas tiistai, torstai, lauantai ovat parempia hääpäiviä kuin maanantai tai perjantai. Muistatteko te, koska te olette mennyt minä viikonpäivänä naimisiin? Ainakin miehet muistaa varmasti kaikki sen. Uusi kuu pitää olla silloin vastasyntyneen hyvinvointi kasvaa alati. Maailmassa kesäkuu on suosituin hääkuukausi, näin on ollut jo roomalaista ajoista saakka. Kesäkuu on saanut nimensä junolta, naisten ja avioliiton jumalalta. Sade, lumi, morsiuskruunulla tietävät rikkautta. Sade voi merkitä myöskin surua ja kyyneleitä, eli se on tommoinen vähän kaksipuolinen merkitys tuolla sateella. Myrskyssä sää hääpäivänä enteilee myrskyistä avioliittoa, jos sää on tyyni, vastaavasti avioliitostakin tulee tyyni. Sekin on vähän sellainen sitten, että jos se avioliitto on tyyni, rauhallinen, kaikki menee suotuisasti, niin onko se sitten jännää vai jos siinä on vähän enemmän myrskyä, niin paha sano, enkä mä lähde sitä arvioimaan. Anyway, jos matkalla alttarille satoi ja sade peitti matkalla lähteneen jäljet, se on erittäin onnekasta. Myöskin sitten kaiken näköiset pukeutumiset ja asusteet, niihinkin liittyy uskomaton määrä uskomuksia ja taikoja. Eli se vanha sanonta, jotakin vanhaa, jotakin uutta, jotakin lainattua ja oliko se jotakin sinistä ja tietysti se hopeakolikko kengässä. Eli sininen kuvaa uskollisuutta, hopeakolikko vasemmassa sukassa tai kengässä tai kantapään alla suojaa köyhyydeltä ja kaikelta pahalta. Jos morsian kokeilee pukuaan sen jälkeen, kun siihen on tehty viimeiset pisteet, se on todella huono ennen. Jos morsian katselee itseään kuvastimessa ollessaan valmiiksi puettuna häihin, sekin tietää huonoa onnea. Morsiamen ei pidä ommella morsiaspukuaan, silloin hän saa itkeä yhtä monta kertaa kuin puvussa on neulanpistoja. Morsiaspukua ommeltaessa lankaan tulleet akansolmut ovat vain hyvä asia, sillä ne tietävät onnea. Ja sitten taas vastaavasti myöskin tämän morsiuspuvun ei pidä olla tyköistyvä. Tiukka puku tietää ahdasta avioliittoa. Samasta syystä pitää välttää liian pieniä kenkiä. Selvä. Ja mitä rikki repeytyneempi morsiushuntu, sitä onnellisempi on vastaavasti avioliitto. Ja saadakseen elämäänsä onnea ja menestystä pitää ommella muutama hius tai kolikko sinne morsiuspuvun helmaan. Toisen morsiuspukua ei missään nimessä pidä sovittaa, silloin omia häitä ei tule koskaan. Morsiamen tulee riisua oikean jalan kenkää ja sukka ensin, koska se tuo vastaavasti onnea. Mikäli morsiamen kengännauha aukeaa, hän saa uskomattoman miehen. Jos teillä on itsellä muistikuvaa tai muistissa hauskoja tapahtumia omista häistä, kommelluuksista sun muista, niin laittakaa meille viestiin, niin mielellään käydään niitäkin lävitse. Morsiamen kannattaa laittaa kenkäänsä tosiaan myöskin muutama sulhasen hius. Tällä tavalla suojaudutaan väkivallalta ja saadaan sitten vastaavasti myöskin ylivalta avioliitossa. Jos kenkiin laittaa lehmänkarvoja tai sian harjaksia, tulee morsiamesta hyvä käsittelevään eläimiä. Jyvien laittaminen kenkiin vastaavasti tai sukkiin vaikuttaa myönteisesti taas sitten hedelmällisyyteen. Hääkimpussa pitäisi olla joko mistelinoksa, myrtti tai ainakin sinistä väriä, onnea ja uskollisuutta tuomassa. Ja näihin häihin hän tietysti kuuluu sitten myöskin yhtenä kiinteänä osana sormus, ja myöskin sormuksiin on uskomattoman paljon uskomuksia, taikoja, asioita, mitä ainakaan mulla ei ole ollut tiedossa. Mutta ennen kuin mennään sormustaikoihin, niin laitetaanko soimaan tuosta Kesäyö? Jos on ymmärtänyt oikein, niin tämä juhannus ei ole mikään ainakaan joka puolella Suomea valtavan lämmin. Ja
Tuossa kaivettiin näitä juhannustaikoja, erilaisia uskomuksia, mitä tähän juhannusyöhön liittyy esille. Ja jos esimerkiksi katsoo tällaista, kun katsottaessa kaivoon lampeen lähteeseen juhannusyönä ja mieluiten alasti, niin näkee sen tulevan puolison. Niin mä veikkaan, että täällä saattaa olla pikkasen viileä olla joka paikassa alasti, että ainakin jonkun verran suosittelen vaatteita päälle. Saniaisen uskottiin itse asiassa kukkivan ainoastaan juhannusyönä. Ja silloin tämä kukka piti kiireesti poimia. Kukka toi poimijalleen taikavoimia. Juhannuksena kukkivaan saniaiseen liittyviä uskomuksia on tunnettu itse asiassa aika paljon, myös Baltian maissa. Ja jos juhannusyönä liikkui metsässä, saattoi joskus nähdä virvatulen palavan. Sen alta löytyisi aarre. Hyvää naimaonnea saa, jos juhannusyönä kierittelee alastomana taas kerran kasteisella niityllä. Ja juhannuspäivänä, eli Iivanan päivänä, niin vasten yöllä kokon polttamisen perästä naimakuntoiset ja haluset tytöt vierittelivät alastomina ja poikatalojen ruispelloissa, jotta sitten näiden kyseisten talojen pojat rupeasivat heitä niin sanotusti heilastelemaan. Kun juhannusyö tai juhannusaattoyöksi panee sitomattoman vihdan tyynynsä alle, näkee tulevan puolisonsa yöllä sitovan sen. Ja vastaavasti kun juoksee alasti saunasta tullessaan juhannusyönä ruisvainion ojia, niin 9. ojassa tulee sulhanen vastaan. Mä en sitten tiedä, miten tänä päivänä toimii. Eikö noi ojat ole aika paljon laitettu umpeen ja siellä on putket tänä päivänä, kutsutaan salaojiksi, mutta no, pitää vaan muistaa, missä kohtaa se oja on joskus mennyt. Juhannusyönä, kun kiertää kolmikulmaisen pellon 3 kertaan alastomana, niin sulhanen tulee vastaan. Ja veikkaa, että joku tulee ainakin varmasti, kun siellä tarpeeksi kauan alastomana kiertelee. Kun juhannusyönä kiertää tosiaan siellä kolmikulmaisella pellolla alasti, niin mä veikkaan, että pitäisi olla pikkasen lämpimämpää, mitä tällä hetkellä on. Tulevan puolisonsa näkee, kun menee juhannusyönä kosken keskelle vesikivelle istumaan täysin alasti. Ainoastaan olkiside saa olla vyönä. Mistäköhän niitä tänä päivänä mahtaisi saada? Jos juhannusyönä tyttö lakaisee makuuhuoneensa lattian ilkoisen alastimena, punainen rihma vyötäisillään, niin hänen sulhasensa haamu tulee häntä tervehtimään. Mä veikkaan, että tässä tapauksessa haamua tarkoitan tämmöistä astraaliminää, mikä käy sitten etukäteen moikkaamassa, että tällaista olisi tarjolla. Tämän tulevan puolison voi myöskin nähdä juhannusyönä unessa, jos on laittanut tyynynsä alle 9 heinällä sidotun kukkaseppeleen. Tulevasta sulhosta voi uneksia myöskin vasemman jalan sukka väärinpäin jalassa. Tulevan sulhon voi nähdä, jos kello 12 juhannusyönä kiertää saunan 3 ja katsoo sitten luukusta sisään tai kurkistaa alastomana lähteeseen. Tämä on siinä mielessä aika loogista ollut tähän entiseenkin aikaan, että kaikki nämä tulevaan naimatouhuun liittyvät asiat tehdään alastomana ja siitä on huomattavasti lyhyempi matka tietysti siihen seuraavaan askeleeseen. Jos turvaudut saunatemppuun, varaa sulhalle jokin lahja, sillä muuten nämä pahat voimat saattavat alata uhkaamaan. Mihin suuntaan juhannuskokon kärki kaatuu, sillä suunnalla oleva talo saisi pian naitettua tyttärensä. Juhannuskokon savu kääntyy sen suuntaan, joka pääsee pian naimisiin. Juhannuskokon poltettuaan hyppäävät tytöt lempeään nostaakseen koko savun yli. Kun juhannusyönä asettaa peilit vastakkain, toiseen peiliin katsoo, niin näkee toisesta peilistä tulevan sulhasensa tai morsiamensa. Kun juhannussaunan jälkeen heittää saunavastan saunan katolle, niin siitä suunnasta, mihin pää, eli tämä puinen osa osoittaa, sieltä tulee heittäjälle sitten sulhanen. Jos teillä on nyt tällä hetkellä täällä Espanjassa asuvat suomalaiset näitä juhannustaikoja, niin meillä voi soittaa studion suora linjaan numeroon 807 464 338. Me taidettiin viime viikonloppuna jo lupailla, että myöskin tuo Suomi-numero alkaisi toimimaan, mutta meistä nyt riippumattomista syistä, niin se vielä viivästyy ainakin tuohon ensi viikonloppuun, mutta ei anneta periksi, jonain päivänä sekin aukeaa, niin sitten vaiheessa otetaan myöskin mielellään sitten Suomen päästä puheluita tänne päin, eli olisi erittäin kiva päästä sitten puhumaan teidän kanssa suoraan sitten lähetykseen. Laitetaan pikkasen musiikkia tähän väliin, ja tämä on Kid Rockia ja Born Free.
Noin, ja tuossa kun aikaisemmin pyydettiin, että lähetätte sitten tai soitatte meille, niin saman tein pamahti sitten mailia, ja tämä kyseinen kuulija sitten pyysi vain tämän lähteen ilmoittamaan, eli tämä on alkuperäisesti Tarja Carlsonin tekstejä, ja nämä liittyy myöskin ihan juhannustaikoihin. Eli juhannusyössä on taikaa, ja monet yöttömän yön taijat ja loitsut ovat hengeltään romanttisia. Kaikissa tarinoissa luonto näyttelee vahvaa roolia. Luonto lupaa näyttää voimiensa myös sen herkkyydestä kiinnostuneelle etsijälle. Kiehtovin tarina liittyy Saniaisen kukkimiseen, joka tarinan mukaan kukkii vain kerran 100 vuodessa. Ja näyttäytyy onnekkaalle löytäjälle, ja joka näky avaa hänessä aivan uudenlaisen maagisten kykyjen rikkauden ja aarrearkun. Samalla sen kerrotaan tarjoavan avaimen salaiseen kieleen ja kätkettyyn tietoon. Myöhemmissä tarinoissa tuossa 1900-luvun alussa saman Saniaisen kukan näkeminen tai leikkaaminen on näyttänyt myöskin näkijälleen tulevan seuralaisensa tai puolisonsa. Astrologisesti Saniainen liitetään Merkuriukseen sekä ilma- ja vesielementtiin. Sieltä kasvi saa siivet salaisuuksien tietämiseen. Saniaiset ovat myöskin maapallon vanhimpia kasveja ja sen juuret vievät muinaiseen Lemuriaan. Saniaisen energia on happipitoinen ja mieltä selkeyttävä. Nyt on edessä taas taikojen ja loitsujen yö, tuo yötön yö, jossa luonto voi näyttää voimansa. Astrologisesti tämän juhannuksen aikaa leimaa ilman tulen voimat. Pitäisikö sanoa, että tulen ja tuulen voimat ilma- ja tuulimerkkien ollessa ajassa aktiiveina? Hallittua tuon tuulen nostattava tuli antaa kohteelleen voimaa ja rohkeutta, mutta nyt ajan tuulta kannattaa vartioida, koska kiihtynyt tuli on nopeasti kuohahtava ja rajusti palava roihu, joka hallitsemattomana voi olla sydänten särkiä. Samalla tavalla se on verrattavissa tunteiden paloon tai ylikuumenemiseen, jota aika nostattaa mieluusti siellä, missä pinnan alla on pikkaisenkin vain kytee. Keskipäivän tasaus osuu tänä vuonna hienosti juhannukseen ja silloin aurinko siirtyy kotitiettä vartioivan ravun merkkiin. Meidän jokaisen omalla kartalla oleva rapumerkki osoittaa kaikkein herkimmän alueen, sen jota suojaamme puolustamme elämässä usein kaikkein kiivaimmin. Kiitos näistä. Tämä oli aika hieno kirjoitus ja tosiaan kiva, kun saatiin myöskin täällä lähetyksessä käydä toi läpi. Eri puolilla Suomea erilaisia uskomuksia, joita juhannusyön taikoihin liittyy. Ja se on aika pitkälle myöskin sitten ihan alueellisesti, eli Pohjanmaalla on selkeästi erilaisia uskomuksia kuin taas vastaavasti Itä-Suomessa tai Etelä-Suomessa. Tällainen muistiinkirjoittu kansanperinne kuvastaa lähinnä 1800-luvun maaseudun elämäntapaa ja niistä kerättyä tarina-aineistoa. Näiden niin sanottujen taikojen kaskujen funktio ei välttämättä ole sama kuin pakanuusyhteyteen liitettävien muistojen, vaan ilmeisesti kevyempi ja virallisempi kristillisen käsitteistön läpituntema. Näiden hauskojen tarinoiden kautta pääsemme joka tapauksessa lähemmäksi edellisten sukupolvien elämänmenoa. Nurmeksessa, enkä lähde edes arvaamaan nyt missä päin Suomea, mikäkin paikkakunta on, mutta joka tapauksessa Nurmeksessa juhannuskaste se lantut kasvattaa. Mouhijärvellä lantut istutetaan juhannusaattona, lantun taimia ei saa istuttaa kyykkysillään, etteivät lantut halkea kasvaessaan. Joo, enpä sano tuohonkaan sen enempää. Sysvä. Tupakat kasvavat hyvin, jos on juhannusyön kasteeseen istutettuja. Laihialta löytyy sitten nurkkakantukaiset istutetaan juhannusyön kasteeseen. Sitten mennään Etelä-Suomeen, sen verran mäkin tiedän missä Vihti on, ja siellä kerrotaan, että jos kaalit istutetaan juhannusyönä ja nostetaan helmat ylös, niin ne tulevat paljon isommaksi. Tämä on ihan selkeä ohje. Kun juhannuspäivänä ennen päivän nousua lakaisee lattialta 7 kertaa hiekan kanssa, joka on tuotu 3 tien risteyksestä, joista jokaista myöden on kuolleita kuljetettu, niin kylläpä häviävät elukat tuvasta. Eli tämä oli tämmöinen suora vinkki tuholaisten torjuntaan. Meillä täällä Espanjassa saattaisi toimia noihin muun muassa meidän torakoihin. Niitä on jonkun verran täällä ja meillä löytyy muitakin mukavia
tuholaisia. Juvalla juhannusyönä ollaan alasti ja siellä on kierrättävä 9 ludetta ja vietävä punaisen riepuun käärittynä ruumislaudalle. Se temppu lopettaa kaikki luteet sinä vuonna, eli siitä sitten hakemaan sitä ruumislautaa ja viemään luteita sinne. Kauhavalla tätä hulluutta sanotaan vielä Inkerenmaalla olevan se emäntä, joka halajaa paljon voita ja vähän lehmiä. Risuja itsensä alasti hajalla hiukset, ota kirnun reisin välis Johanneksen yönä, muutama aatto yönä aja kirsus kansa ja ota mäntä mukaan. Nyt en osaakaan, että tuohon oli niin vaikea, tämä menee tähän murrepuolelle. Muutaman jälkeen sanovat, että koko juhannuksen yön kirnua pesen maitoastioilta. Muutaman sanovat, että kaada maito ja voita saappaille oivallisesti. Täytyy sanoa, että mä en ymmärtänyt tuosta sanakaan, mutta musta tuntuu, että ei ymmärtänyt kyllä kukaan muukaan. Olen pahoillani siitä. Juhannusyönä kuljettiin kirnun selässä ja koppa kädessä ympäri vainiota. Kirnussa oli vähän maitoa ja vähän vettä. Ja sitä kirnuttiin ja sanottiin sulle vesi, mulle voi, kohta päivä koittaa voi. Sillä tavalla vietiin mukaan naapureille onnea. Kankaanpäässä vastaavasti juhannusyönä oli tapana entisajan ämmien mennä kirnuamaan vettä muurahaispesän viereen paita hampaissa, että olisivat saaneet sitten hyvän voi onnen. Kuhmoisessa satua vierään toisen pellolta siten, että kuljetetaan juhannusyönä jonkun pellolla lakana selässä, kun sitten vääntää kasteessa kastuneen lakanan omalle pellolleen, niin kaikki sato tulee sen mukana omalle pellolle, jossa on kulkenut. Kankaanpäässä joka juhannusaamuna varhain ilki alastomana menee kenenkään huomaamatta rajapyykille seisomaan ja huutaa, niin kaukaa minulle kuin kello kuuluu. Hän saa sinä vuonna runsaasti voita. Tämä on ollut tämä voi arvossaan tuohon entiseen aikaan ja on se tänäkin päivänä sen hintasta, että sillä on ihan vieläkin oma arvonsa. Hyvän naima-onnen saa, jos juhannusyönä kierittelee alastomalla kasteisella niityllä. Ja tämä oli taas sitten vastaavasti ikallisesta. Ja sitten suistamo. Iivanan päivän vasten yöllä kokoon polttamisen perästä naimakuntoiset ja etenkin naimahaluiset tytöt vierittelevät alastomina poikatalojen ruispellossa, jotta näiden talojen pojat rupeaisivat heitä sitten tosiaan heilastelemaan. Kaikki vastat, joilla tytöt ovat vuoden kuluessa kylpeneet, kerätään Iivanan päivän yöksi, poltetaan ne tien risteyksessä ja hypitään tulen yli. Eli tämä tulen yli hyppiminen on myöskin suomalainen tapa, että se ei ole yksin liity tähän espanjalaiseen kulttuuriin. Sillä erolla, että täällä saadaan ne synnit anteeksi ja siellä saadaan sitten vastaavasti puolisoja, eli ihan ok kuitenkin. Kovin yhtenevä venäläisen kupalayöperinteen kanssa, johon liittyi nuotion ylihyppimisiä, eli siellä Venäjän puolella myöskin ollaan vastaavaa tehty. Hei, jos teillä on tietoa tuosta nuotiosta hyppimisestä, niin soittakaahan meidän studion numeroon, eli tähän suoraan linjaan 807 464 338, niin otettaisiin mielellään vastaan myöskin tämmöistä asiantuntevaa tietoa. Edelleen näitä juhannustaikoja, näitä on aika hurja määrä. Jo viikkoja ennen juhannusta kylänmiehet pystyttivät Kokon kylään jollekin mäelle. Kokon sytytti siten juhannusaattoiltana joku kylän vanhimmista miehistä. Silloin alkoivat leikit, tanssit Kokon ympärillä ja niitä kesti aina aamun valkenemiseen asti. Vastaavasti Luumäellä juhannuskokon keskeen pantiin riuku. Minne päin se kaatui, sinne jäivät tytöt vanhoiksi piiaksi. Juhannuskokkoa poltettaessa kohennetaan hiilos hyvin, ettei jää kekäleitä. Miten monta kekälettä jää, niin monta vanhaa piikaa jää kylään. Jos juhannuskokon napapuu jää pystyyn ja muu kokko palaa, tulee polttajista vanhoja piikoja ja tämä tieto tulee Janakkalasta. Koko napapuu vaikuttaa kovin pallossymbolin oloiselta. Miten kyseisen tolpan pystyn jääminen liittyy vanhaan piikuuteen, niin se jää kyllä ainakin mulle arvoitukseksi.
Juhannusaattona pystytettiin jollekin kentälle niin sanottu maistonki, jonka oli monivärisesti koristeltu, ja tämä tulee taas vastaavasti Kustavista, eli tuolta saariston puolelta, ja Ruotsin puolellahan näitä juhannussalkoja on sitten enemmänkin, mikäli tämä nyt sitten sitä samaa tarkoittaa. Juhannuksena nuori väki pystytti flakutonkin, köynnöstettiin raaka masto ja kerättiin kukkia niityltä ja pantiin niihin kranssi. Naisväen liinat vedettiin lipuksi, yöllä pystytettiin ja siinä sitten pyörittiin ja pidettiin iloa. Näin Pyhämaalla. Juhannuksena kohosi kirjava salko, maistonki pihamaalla. Se oli koristeltu harakan varpailla ja kirjavilla papereilla. Ja tämä tieto taas sitten tulee Nurmijärven suunnasta. Juhannuskuusi tuotiin ennen pihalle. Siinä oli vain tupsulatvassa, runko oli kuorittu tupsuun asti ja keskelle oli jätetty 2 oksaa kuin käsivarret levälleen. Se oli vuorokauden keskellä pihaa ja sitten vasta vietiin pois, kun tuotiin toiseksi juhannukseksi uusi. Kun juhannusaatto yöksi panee sitomattoman vihdan tyynynsä alle, näkee tulevan puolisonsa yöllä sitovan sen, ja näin tulee Lapualta, eli sielläkin ollaan huolissaan sit siitä tulevasta puolisosta. Vastaavasti taas kun juoksee alasti saunasta tullessaan juhannusyönä Ruisvainion ojia, niin tosiaan siinä 9. ojassa tulee sitten se sulhanen vastaan, ja tämä tieto oli myöskin sitten Haukivuorella tiedossa. Näitä on uskomattoman paljon. Mä mietin itse sitä, miksiköhän nämä kaikki on niin sanotaan seuranhakukeskeisiä, mutta kai se on sitten se ihmisen tärkein tehtävä kuitenkin yrittää löytää sitä kumppania ja sitä muuta sitten turvata se oman suvun jatkuvuus. Mennäänkö välillä musiikkiin ja pistetään soimaan yksi biisi ja sen jälkeen katsotaan vähän muita juttusia. Joo, tuohon lemmenleiskuntaan näin juhannuksen aikaan, niin siihen on kyllä uskomattoman paljon näitä erilaisia temppuja, taikoja, millä sitten saadaan se vastapuoli sinusta kiinnostumaan. Mennään vähän vielä näihin, eli täältä löytyy tällaista kämmekän juuria, nimitetään Aatamin kämmeneksi. Ennen vanhaan, jos tytöt tai pojat niistä keitettyä vettä juottivat toisilleen, niin saatiin sitten toinen rakastumaan toiseen. Jos rakkaus on kylmettynyt, pitää sen, joka on vielä hellä, kutsumaan kylmettyneen luoksensa ja juottamaan hänelle kahvia, jonka jyvät ynnä sokuri on kauan ollut sen hellan povessa hiostumassa. Tai kun sulhanen ja morsian paneutuu maata, pannaan olkiside olkien sekaan alle makaamaan. Otetaan niityllä kiltäviä kultakärpäsiä pannaan pulloon, kuivataan, jauhetaan hienoksi ja sekoitetaan viinaan. Tätä viinaa, jos antaa tytölle parhaiten kahvin mukana, niin se seuraa antajaa. Mä veikkaan, että kun tarpeeksi monta kupillista antaa, niin toi kyllä takuu varmasti toimii, ainakin useimmissa tapauksissa. Nämä on aika monta kertaa nämä tarinat, mitkä tähän liittyy, niin mulle tulee mieleen voodoot sun muut. Näissähän on vähän samantapaista, eli pyritään saamaan sitten taikakeinolla se toinen kiinnostumaan, jolle se muuten onnistuu. Ja tietysti sitä on käytetty sitten paljon pahempaankin, mutta ei mennä siihen. Meillä on myöhemmissä jaksossa sitten kerrotaan voodoosta paljon enemmän, niin paneutaan siihen sitten tarkemmin. Saatiin äsken viestiä meidän studionumerosta, eli tosiaan se Suomesta suoralinjanumero ei vielä valitettavasti toimi, eli me ei olla vielä saatu viranomaiselta siihen lupaa, eli se menee varmaan tuonne ensi viikon puolelle. Nämä on ihan periaatteessa vain tämmöistä byrokratiaa, ja se on täällä Espanjassa tunnetusti vähän kankeaa. Mutta Espanjan studionumero on 807 464 338, mutta tosiaan tämä on sitten vaan Espanjasta soittaville. Eli ulkomailta ei valitettavasti tuohon numeroon voi soittaa, mutta pistetään nyt kaikki noita voimat liikkeelle, että meillä olisi viikon päästä sitten jo ihan oikea Suomi-numero, mihin voidaan sitten soitella. Mennään vielä noihin taikoihin sen verran, eli edelleen lemmen taikoihin, jos tahtoo suoha naimasen kiiman syttymään tytössä tai pojassa, niin sille on syötettävä kiimaheiniä. Eli nyt en kyllä tiedä, mitä nämä kiimaheinät on, mutta todennäköisesti ovat toimineet.
Se ei välttämättä tarvitse olla heinääkään, eli täällä on tytöt puolestaan laittavat omenaan pari pisaraa omaa kuukautisvertaan ja tarjoavat sitten omenan pojalle, niin sillä tavalla saadaan tämä mielitietty sitten kiinnostumaan itsestään. Aika hurjaa, varmaan kannattaa käyttää ainakin punaista omenaa. Naimakelpoisen nuorukaisen pitää kestää 6 ryyppyä, jos hänen tulee pystyä pitämään kunnon nuuskamälliä huulessa vielä samaan aikaan. Lisäksi hänen on pystyttävä pitämään härkää, pystyttävä kesyttämään hevosen selässä ja jaksettava kantaa tynnyri tallin ylisille. Jos mä oikein muistan, tämä ylinen on sitten niin kuin siellä luonnollisesti siellä yläkerrassa, eli sen tyyppistä toimintaa. Tipauta tilkkainen kuukautisen vertasi vihkisormuksen läpi viinilasiin ja tarjoa. 3 tippaa kuukautista verta kahvissa on toinen perinteinen konsti. Selvä. Heitä sammakko tytön päälle, niin hän menee vuoksesi täysin pois tolaltaan. Siperiassa on tapana käyttää etanoita, täitä, ainakin täit purevat hyvin. Mä veikkaan, että on ainakin yksi taika, mikä varmasti toimii. Heittää sitten sammakon tai täit jonkun päälle, niin varmasti tämä menee pois tolaltaan. Sammakoistahan on paljon muutakin. Suomessa muistaakseni jokunen vuosi sitten niin joku kaveri ennusti säätä sammakoista ja sammakon jaloista tai reisistä, mistä se nyt olikaan. Täällä on sammakkojauheen käyttöä myöskin suositeltu hyväksi keinoksi, eli jauha sammakon luuranko ensin hienoksi, heitä sitten hyppysellinen jauhetta tytön perään. Tämän jälkeen tyttö on sinun. Voit myöskin pitää elävää sammakkoa housun taskuissa samanaikaisesti, kun varastelet hellien tunteetesi kohteelta suudelman. Joo, aikas menoa. Tuntesi saavat vastakaikua. Toimii huomattavasti hyvin, kun tyttö huomaa, mikä housussa pullottaa. Välttämättä ehkä ei kannata kertoa, että mulla on sammakko siellä, että sen voi jättää sitten arvoitukseksi. Yritä hankkia itsellesi hiuskiehkura tytön päästä ja laita se sitten oikean jalan kenkääsi. Pidä tupsua siellä jonkun aikaa, niin tyttö ihastuu sinun hullun lailla. Laita pari vasemmasta kainalosta otettua karvaa leipään ja tarjoa sitä kosialle, niin hän rakastuu sinuun. Mieluiten tulisi käyttää 3 kokonaista kainalokarvaa tai 3 karvaa, jotka on leikattu 9 osaan. Karvat voi laittaa myös miehen ruokaan ja sanoa samanaikaisesti niin lähellä kuin mitä nämä karvat ovat olleet minua. Niin läheiseksi sinä olet minulle tuleva. Ja näihin karvoihin jatkuu vielä sen verran, eli sukupuolielinten ympärillä olevien karvojen ja hien käyttö tuottaa erityisen hyvää tulosta lempeä lietsottaessa. Halutessaan voi myöskin ottaa karvoja kehostaan 3 eri paikasta. Häpykarvojen laittaminen pannukakku taikinaan on erityisen tehokas keino. Kävele tytön jalanjäljissä, niin tyttö alkaa myöskin varmasti pitää sinusta. Tämä on aika helppoa näyttää olevan. Näitä keinojahan on vaikka kuinka paljon. Voodoo-keittiö suosittelee seuraavaa ohjetta naisille, jotka haluavat herättää miehen huomion. Tarjoa miehelle lihapala, jota on pidetty 3 päivää peräkkäin kengässä. Mausta mielellään leikatulla kynnenpalasilla ja kuukautisverellä. Lasillinen olutta, siideriä tai limsaa maustettuna teelusikallisella hienoksi jauhettua kynttä toimii myöskin aivan loistavasti. Sekoita lemmenjuomaan kengurun kiveksiä. Selkeä. Ajattele mielitiettyäsi samalla kun nielaiset 4 apilan, niin rakkautesi saa takuu varmasti vastakaikua. No, näiden jälkeen sitten kun ollaan päästy niin pitkälle, että ollaan se mielitietty jo löydetty, niin sitten on tietysti kuinka sollakkaan myöskin morsiustaikoja. Eli jos morsian ja sulhanen saunovat yhdessä, tehdään se morsiammen kotona. Saunan jälkeen sauna kierretään 3 ympäri soihtu kädessä, saunauuniin heitetään hopeakolikko, niin tämä tietää vastaavasti sitten liittoon rikkautta. Jo pelkkä saunominen karkottaa kaiken pahan ja tekee morsiamesta ja sulhasesta vastustuskykyisen tulevien onnettomuuksien varalle. Saunassa täytyy morsiamen ja sulhasen ihoa hieroa suolalla, jauholla, jotta tulee hyvä sopu pariskunnan välille. Morsiussaunassa kuin myöskin sulhasen saunassa samoin täytyy löylyödä oluella tai viinalla. Oluttahan aika paljon mun käsittääkseni käytetäänkin tuohon saunomiseen. Mä olen vähän jäävi sanoa mitään, kun itse en ole saunaihmisiä ensinkään.
Jos morsianta kylvettivät tämän ystävättäret morsiuspiiat, he kilpailivat siitä, kuka pääsisi ensimmäisenä istahtamaan morsiamen paikalle tai sieppaisi hänen vihtansa. Voittaja pääsisi seuraavana naimisiin. Samaten saunaan liittyen saunan lauteelle tai vihtaan laitetaan nokkosia tai ohdakkeita, jotta hän saisi sitten myöskin esimakua tästä avioliiton varjopuolesta. Morsiamen vaatteet käännetään nurinpäin hänen saunoessaan, jotta nähtäisiin, suuttuuko hän helposti. Onkohan tämä sitten sulhasen tehtävä varmistaa tämä, että millaisen eukon on saamassa. Morsiamen vihdan side laitetaan salaan morsiamen mukaan tuomaan onnea. Hei, näitä riittää paljon. Toivottavasti ette kyllästy näihin. Mennään välillä musiikilla ja sen jälkeen sitten jatketaan ihmettelyä. Hei hulinaa. Hei, saatiin viestiä taas, eli nimimerkillä Sorakuski Jussi ilmoittaa tuosta kiimaheinästä sen verran, eli se on Suomessa niin sanottua suolaheinää, ja tänään Jussi oli Tampereen Teiskon suunnalla ajelemassa, ja siellä oli muijia ojanpientareilla perseet pystyssä kukkia keräämässä. Jussi kysyy, että en tiedä sitten yrittikö hakea sillä karjua yöksi itselleen, vai keräskö ne tosiaan niitä kukkia ihan muuten vaan. Mä sain myöskin viestiä siitä, että jos me soitetaan täältä päin, kun tuo meidän Suomen numero ei toimi, mutta valitettavasti mä en saa kännykkää tähän pöytään yhdistetty, niin siitä voisi tulla vähän tylsää kuunneltavaa. En tiedä tietenkään, onko sitä käynyt mielenkiintoista. Me käydään edelleen näitä juhannustaikoja läpi, mutta näitä on sinänsä ihan kiva lukea, näitä on uskomattoman paljon. Noihin morsian taikoihin vielä, näkin liittyy suoraan tuohon juhannukseen, niin menee näin. Eli ennen kuin tuo morsian astuu hääkulkuneuvoon, täytyy hänen heittää oluttuoppi taaksensa päänsä yli. Jos tuoppi jää pystyyn, tulee morsiamen elämästä yhtä juhlaa. Jos taas vastaavasti kyljelleen, niin tulevaisuus ei välttämättä näytä niinkään hyvältä. Sitten kun ollaan päästy niin pitkälle, että ollaan kirkon suuntaan menossa, niin tietysti siihenkin täytyy omat aikansa olla, ja hääkirkkoon mennessä morsian ei sitten saa kertaakaan katsoa taakseen. Jos näin tekee, niin alkaa avioliitossa kaivata vanhaa elämäänsä. Minun sanonta ainakin muuallakin, että ei hirveästi kannata taaksensa katella, ja mä itse sattuneesta syystä kyllä uskon tohon sananparteen aika vahvasti. Kirkossa kun ollaan ja häissä, niin siellähän löytyy bestman, ja bestmanin täytyy laittaa sitten höyhen sulhasen vasempaan pohkeeseen, rekeen kolmannen untuvan vielä omaan ajopeliinsä. Näin varmistutaan siitä, että matkalla ei pääse pahat henget iskemään ja hevonen kulkisi nätisti ja suoraan. Pahaa karkotti myöskin se, että bestman otti vanhan kalaverkon, jonka kutoja ei tietenkään tiedetty, ja 3 hevosen häntäjouhta. Tämän verkon jouhineen bestman sitten kierritti paljalle iholleen vatsansa ympärille. Se lienee silleen ihan hyvä tietysti, jos on vatsakas, niin sillä hän saa itsensä ryhdikkääseen kuntoon. Jos bestman ajaa sulhasen hääautoa tai rekeä, kannattaa hänen ensin peruuttaa pieni matka. Näin parin yhteiselämä tulee olemaan onnekasta. Matkalla kirkkoon on sitten huono enne, jos mikäli näkee ensimmäisenä ihmisenä naisen. Morsiamen ja sulhanen eivät saa nähdä toisiaan hääpäivänä ennen kuin vihillä. Jos hääpäri ei malta juhlapäivänä pysyä erossa toisistaan määrähetken asti, on se eittämättä huono ennen. Jos valkoinen kyyhkynen lentää lähellä morsianta, se on vastaavasti hyvä ennen. Yöllä ennen häitä on pantava punainen ruusu pieluksen alle. Jos silloin näkee unta tulevasta miehestään, on hänen rakkautensa kestävä. Jos nuoren parin asunnolla lähellä kukkii kirsikkapuu, se tietää hyvää, mutta kukkia ei saa poimia. No se on varmasti jo totta. Morsiamen pitää nousta varhain hääpäivän aamuna ja pestä kasvonsa ruohikossa olevalla aamukastella. Se tuottaa onnea. Ja tämä nyt näköjään liittyy sitten ihan suoraan näihin juhannushäihin. Välttämättä talvella tuo ei toimi. Mikäli morsian haluaa itselleen kiltin miehen, hänen tulee hääpäivänä pitää huoli siitä, että hän näkee sulhasensa ennen kuin tämä näkee hänet. Kiltin miehen, joo, siitäkin on monenlaisia mielipiteitä. Ennen vihkiäisiä pitää morsiamme mennä morsiuspukunsa sonnustautuneena navettaan lypsämään lehmää. Silloin häneltä itseltään ei tule koskaan äidinmaito loppumaan. Mikäli hääparia kuljettavat hevoset hirnuvat, se on taas vastaavasti merkki siitä, että morsian ei olekaan neitsyt. Mistähän ne hepat sen tietää?
Jos morsian tai joku muu saattajista kompastelee kirkkoon lähdössä, hänen pitää lähteä takaisin ja istua vähän aikaa, koska tuollainen kompastelu vastaavasti tietää onnettomuutta. Jos hääpäivänään näkee nuohojan, se tietää vain ja ainoastaan hyvää onnea. Parasta on, mikäli tämä tapahtuu juuri kirkkoon mennessä. Ja tällöin kannattaakin morsiamen pyytää suuremmatalta nokikolarilta. Tämän paremmin ei avioliitto taivaalla voi alkaa. Tämän tapahtuman varmistamiseksi useat parit vuokraavat nuohojan tähän tehtävään, ainakin anglosaksisessa maailmassa. Selvä, siellä ei sitten voida olla kauhean mustasukkaisia. Mä mietin, jos sulhanen näkee morsiamen ohimennen nokikolarin kanssa suutelemassa, niin siitä saattaa tulla muutakin kuin hyvä avioliitto. Maanantai terveyttä, tiistai rikkautta, keskiviikko onnea myötänään, torstai häviötä, perjantai ristintietä, lauantai ei onnea ensinkään. Eli nämä liittyy ihan puhtaasti hääpäivien valintaan. Toisten lähteiden mukaan taas tiistai, torstai, lauantai ovat parempia hääpäiviä kuin maanantai tai perjantai. Muistatteko te, koska te olette minä viikonpäivänä naimisiin? Ainakin miehet muistaa varmasti kaikki sen. Uusikuu pitää olla silloin vastasyntyneen hyvinvointi kasvaa alati. Maailmassa kesäkuu on suosituin hääkuukausi, näin on ollut jo roomalaisista ajoista saakka. Kesäkuu on saanut nimensä Junolta, naisten ja avioliiton jumalalta. Sade, lumi, morsiuskruunulla tietävät rikkautta. Sade voi merkitä myöskin surua ja kyyneleitä, eli se on tämmöinen vähän kaksipuolinen merkitys tuolla sateella. Myrskyisä sää hääpäivänä enteilee myrskyistä avioliittoa, jos sää on tyyni, vastaavasti avioliitostakin tulee tyyni. Sekin on vähän sellainen sitten, että jos se avioliitto on tyyni, rauhallinen, kaikki menee suotuisasti, niin onko se sitten jännää, vai jos siinä on vähän enemmän myrskyä, niin paha sano, enkä mä lähde sitä arvioimaan. Anyway, jos matkalla alttarille satoi ja sade peitti matkalla lähteneen jäljet, se on erittäin onnekasta. Myöskin sitten kaiken näköiset pukeutumiset ja asusteet, niihinkin liittyy uskomaton määrä uskomuksia ja taikoja. Eli se vanha sanonta, jotakin vanhaa, jotakin uutta, jotakin lainattua ja oliko se jotakin sinistä ja tietysti se hopeakolikko kengässä. Eli sininen kuvaa uskollisuutta, hopeakolikko vasemmassa sukassa tai kengässä tai kantapään alla suojaa köyhyydeltä ja kaikelta pahalta. Jos morsian kokeilee pukuaan sen jälkeen, kun siihen on tehty viimeiset pisteet, se on todella huono ennen. Jos morsian katselee itseään kuvastimessa ollessaan valmiiksi puettuna häihin, sekin tietää huonoa onnea. Morsiamen ei pidä ommella morsiaspukuaan, silloin hän saa itkeä yhtä monta kertaa kuin puvussa on neulanpistoja. Morsiaspukua ommeltaessa lankaan tulleet akansolmut ovat vain hyvä asia, sillä ne tietävät onnea. Ja sitten taas vastaavasti myöskin tämän morsiuspuvun ei pidä olla tyköistyvä. Tiukka puku tietää ahdasta avioliittoa. Samasta syystä pitää välttää liian pieniä kenkiä. Selvä. Ja mitä rikki repeytyneempi morsiushuntu, sitä onnellisempi on vastaavasti avioliitto. Ja saadakseen elämäänsä onnea ja menestystä pitää ommella muutama hius tai kolikko sinne morsiuspuvun helmaan. Toisen morsiuspukua ei missään nimessä pidä sovittaa, silloin omia häitä ei tule koskaan. Morsiamen tulee riisua oikean jalan kenkää ja sukka ensin, koska se tuo vastaavasti onnea. Mikäli morsiamen kengännauha aukeaa, hän saa uskomattoman miehen. Jos teillä on itsellä muistikuvaa tai muistissa hauskoja tapahtumia omista häistä, kommelluuksista sun muista, niin laittakaa meille viestiin, niin mielellään käydään niitäkin lävitse. Morsiamen kannattaa laittaa kenkäänsä tosiaan myöskin muutama sulhasen hius. Tällä tavalla suojaudutaan väkivallalta ja saadaan sitten vastaavasti myöskin ylivalta avioliitossa. Jos kenkiin laittaa lehmänkarvoja tai sianharjaksia, tulee morsiamesta hyvä käsittelevään eläimiä. Jyvien laittaminen kenkiin vastaavasti tai sukkiin vaikuttaa myönteisesti taas sitten hedelmällisyyteen. Hääkimpussa pitäisi olla joko mistelinoksa, myrtti tai ainakin sinistä väriä, onnea ja uskollisuutta tuomassa. Ja näihin
häihin hän tietysti kuuluu sitten myöskin yhtenä kiinteänä osana sormus, ja myöskin sormuksiin on uskomattoman paljon uskomuksia, taikoja, asioita, mitä ainakaan mulla ei ole ollut tiedossa. Mutta ennen kuin mennään sormustaikoihin, niin laitetaanko soimaan tuosta Kesäyö. Se oli Pariisin kevät- ja kesäyö. Sellainen saattaa tällä hetkellä olla. Hei, sormuksista sen verran, eli jo muinaiset egyptiläiset, roomalaiset laittoivat vihkisormuksen vasemman käden nimettömään. He nimittäin uskovat, että eräs tietty laskimo, vena amoris, kulkee suoraan vasemmasta nimettömästä sydämeen. Ja tästä lienee sitten se tapa, että se vihkisormus pidetään siellä vasemmassa nimettömässä aika useassa maassa. Sormuksessa täytyy olla sitten pariton määrä timantteja, jotta onni säilyisi. Ja jos kokeilee toisen vihkisormusta, ei itse pääse koskaan naimisiin. Toisen vihkisormusta kokeilemalla aiheuttaa epäsopua puolisoiden välille. Ja vihkisormusta ei sitten missään tapauksessa saisi kadottaa, eli silloin on kuoleman oma lähitulevaisuudessa. Olkaas varovaisia niiden sormusten kanssa. Mikäli vihkisormus tuntuu sormessa löysältä, on tiedossa onnellinen avioliitto. Jos taas sormus on tiukan tuntuinen, on tiedossa ahdas ja köyhä avioliitto. Hiljattain kuolleen henkilön vihkisormuksen avulla voidaan parantaa kaatumatautia ja hulluutta. Tämä tapahtuu puhaltamalla sormuksen läpi kohti sairastunutta. Heikentynyttä näköä voidaan parantaa siten, että huonon näköinen katsoo sormuksen läpi taivaanrantaan siihen kohtaan, mistä aurinko nousee. Tämä täytyy tehdä 12 juhannusyönä. Potenssivaivat vastaavasti paranevat, kun potilas pissaa vihkisormuksen läpi. Sormus ojennetaan pehmeällä sormustyynyllä, koska pehmeä alusta aiheuttaa pehmeän elon. Pehmeä alusta auttaa myös siihen, että sormuksen kantaja ei sitten myöhemmin luovu aarteestaan, eli ei eroa sitten siitä vaimostaan tai miehestään. Sitten nuo hääseremoniat, niin niihinkin liittyy erilaisia taikoja, enteitä sun muita. Eli morsiamen tulee seistä toinen jalka sulhasen edellä, mikäli mieli ottaa itselleen komennon koko kotonaan. Ja eikö tässä ollut myöskin kakun leikkaamisessa vähän samantyyppistä meininkiä? Eli kumpi astuu ensimmäisenä vihkiryyjylle, se saa vastaavasti määräysvallan talossa, ja alttarilla seistessä kannattaa morsiamen painaa kengellään miehen jalkaa, jolloin hän saa automaattisesti vallan tästä, joiden lähteiden mukaan myöskin pahan luonnon otettua miehestä pois, ja se on varmasti ihan kaikille hyvä asia. Se kumpi sanoo kovempaa tahdon, on tulevassa liitossa aina äänessä ja komentelemassa. Se vihkiparista, joka on kalpeampi kirkossa, kuolee ensin. Ja se, joka vihittävistä polvistuu ensin rukoilemista varten, on myötäilevämpi, sopuisampi. Jos toinen vielä sitten polvistuu hiukan toisen puvun liepeen päälle, on ylivalta varmaa. Se kumpi taas nousee viimeisenä, elää pidempään. Alttarilla ei kannata vilkuilla, saati sitten katsoa taakseen. Se kumpi katsoo taakseen, kuolee ensimmäisenä. Kun pappi on lopettanut osuutensa ja käännytte alttarilla ympäri hääväen puoleen, kääntykää toisianne päin. Näin tulee sopuisa ja onnellinen pari. Ja sitten poistuessanne kirkosta kävelkää käsi kädessä niin kauan, kunnes olette ylittäneet kirkon kynnyksen. Morsian voi myöskin olla pudottavinaan nenäliinan. Tuolloin hänen tulee huolehtia siitä, että tämä tuleva aviomies kumartuu sen poimimaan. Ja jos näin mies tekeekin, niin hänestä tulee tossukka, joka joutuu nöyristelemään sitten koko avioliiton ajan. Mikäli avioliitosta halutaan onnellinen, pitää morsiusparin seisoa vihkitoimituksen aikana niin lähellä toisiaan kuin se vain on mahdollista. Vihkialttarille mennessään morsiamen täytyy avata kaikki nauhansa, jotta tulevat synnytykset olisivat sitten helpompia. Ja sulhon vastaavasti pitää avata sitten kengän nauhat vihille astuessaan. Tällöin pariskunnasta tulee erityisen sopuisa. Ja morsiamella täytyy olla tulitikku povessaan. Tämä tietää, että ei tule lämpö koskaan avioliitosta loppumaan. Samaten sitten morsiamen täytyy ottaa sinne alttarille mukaan myöskin pieni pala saippuaa. Näin hänen liikkeensä pysyvät liukkaina avioliitossa. Nyt en ihan varmaa, mitä tämä tarkoittaa, enkä mä lähde sitä ihan sen enempää sitten tutkimaan. Kaikki sairaudet, taudit kannattaa parantaa ennen alttarille astumista, sillä mitkä vaivat sinulla siellä nyt ovatkin, tulet olevaan sitten lopun elämäsi.
Ja tietysti sitten toinen, mistä huolehditaan ja ollaan huolissaan, on se avioliiton jälkeinen aika, eli hedelmällisyys. Eli siihenkin pystytään jo varmistamaan asioita sillä tavalla, että häitä edeltävänä yönä morsiamen tulee nukkua pieni poikalapsi vuoteessaan. Silloin tämä esikoinen on poika, ja se nyt ainakin vanhaan aikaan oli äärimmäisen tärkeä asia, että se ensimmäinen olisi sitten se poika. Riisinheitto vastavihittyjen päälle edesauttaa hedelmällisyyttä. Riisin ohella eri kulttuureissa käytetään viljaa, leivänmuruja, pähkinöitä, kukan terälehtiä, taateleita, viikunoita, pikkurahaa ja vaikka mitä, eli pientä tavaraa ilmaan, niin se tekee sitten sitä parin hedelmälliseksi. Kun morsian on polvistuneena alttarilla, hänen tulee laittaa johonkin vartalonsa paljana olevan kohtaan niin monta sormea, kun hän toivoo myöskin saavansa lapsia. Hääjuhlassa morsiamen syliin nostettiin pikkulapsi sitä sukupuolta, jota hänelle toivottiin syntymään. Useimmiten se oli tietysti poika, josta myöskin sitten on tullut nimitys polvipoika. Sitten itse toi hääjuhla, kun ollaan kirkosta päästy pois, niin sielläkin taikojen tekoa voi tosiaan jatkaa. Eli kun morsian saapuu hääpaikalle, hän ei saa astua maahan, maassa täytyy olla joko matto tai sitten hänet täytyy kantaa häätalon portaille. Maasta tarttuu morsiammeen kaikkea pahaa mahdollisesti. Kun morsiammelle tulee pissahätä, täytyy hänen mennä pissalle pehmeään paikkaan, eli nurmelle tai kedolle. Näin hänen tulevista synnytyksistä tulee myöskin vastaavasti pehmeitä. Mikäli joku häävierasta erehtyy astumaan hameenhelmalle, laahukselle tai hunnulle, pitää tätä kömpelyä tallaa ja heti läpsäistä poskelle. Ilman konstin kumoavaa läimäytystä voi muuten tapahtua kurjia. Kun morsian istuu hääpöydässä selkä suoraan nojaamatta seinään, eivät hänen pysty mitkään pahat ja kateelliset taikakeinot. Ja jos morsian viiltää 3 kertaa veitsellään pöydän alapintaa, hän saa itselleen vahvistusta ja samalla karkottaa myöskin kaiken pahan tulevaisuudessa. Ja morsiamen on jätetty aika paljon näitä tehtäviä. Jos morsian syö hääaterialla kaikkia ruokalajeja, pystyy hän siihen tulevaisuudessa vaikka raskaana ollessaan. Myöskin hänen lapsistaan tulee silloin kaikki ruokaisia. Ei huono. Kakunleikkuuseen liittyy tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, monia uskomuksia. Ja ensinnäkin se varmistaa lastensaannin toisen uskomuksen mukaan. Se, jonka käsi kakkua leikatessaan päällimmäisenä, tulee määräämään avioliitossa. Toisten mukaan taas vastaavasti se käsi, joka on alimmaisena, se, joka ehtii kakkua leikatessa ensin polkaisemaan toisen varpaille, tulee määräämään tässä kyseisessä avioliitossa. Hääpöytä tulee aina kattaa sitten ihan täydellisen hiljaisuuden vallitessa. Mikäli on ahneita häävieraita tiedossa tai odotettavissa, tulee sirotella pellavan siemeniä pöytäliinan alle ja laittaa lantatalikko pöydän alle. Silloin ei ole vaaraa siitä, että häävieraat söisivät talon perikatoon. Heti kun morsian saapuu juhlatupaan, tulee jonkin paikalla olevan laittaa herkkupala hänen suuhunsa. Silloin talo ei tule koskaan kärsimään nälkää eikä puutetta. Ja taas vastaavasti, jos morsian juo paljon hääpäivällisen aikana, hän saa juoppolallin miehekseen. Jos hääpäivällisen aikana puolestaan rikkoutuu jotain, on se vain hyvä ja onnea tuova ennen. Morsiamen ei pidä asettua terävän pöydänkulman luokse, silloin hän saa teräväkielisen anopin itselleen. Sitähän nyt ei kukaan tietystikään halua. Ja hei, seuraavaksi mennään hääyöhön, mutta sitä ennen voitaisiin laittaa musiikkia ja sitten palataan siihen itse asiaan. No niin, ja sitten päästään koko hääseremonian parhaaseen osaan, eli hääyöhön. Pala juustoa ja leipäpala vuoteessa estävät lapsivuoden ongelmat. Ja laittamalla sakset morsiusvuoteen alle saadaan tyttölapsi, jos taas laitetaan vasara, saadaan poikalapsi. Vasara suojaa myöskin vastaavasti kaikelta pahalta. Ja sitten jos pistää vähän rahaa patjan sisään, niin sillä tavalla vaurastuu. Sininen sängynpeite morsiusvuotella tietää huonoa onnea. Ja morsiusparin tulee nukkua hääyönään päät kohti pohjoista. Näin heistä tulee sitten onnellisia koko avioliiton ajaksi. Ja vastaavasti taas se vastanaineista, joka ensimmäisenä käy morsiusvuoteeseen, kuolee ensimmäisenä. Itämäisen tavan mukaan sulhasen tulee riisua morsiamen kengät, tosin Skotlannissa morsiamen tulee pitää vasemman jalan kenkä
koko ajan häävuoteessaan. Muutoin on vaarana, että noidat hyökkäävät. Häävieraiden täytyy saatella nuori pari vuoteeseen, se edistää hedelmällisyyttä ja ajaa tiehensä pahat henget, muutoin sulhanen saattaa myöskin kärsiä impotenssista. Morsiamen tulee kantaa kynnyksen yli, jottei olisi vaaraa, että morsian joutuisi kosketuksiin oven suussa majailevien pahojen henkien kanssa. Ja morsian ei missään nimessä saa kompastella kynnyksellä tai muulla tavoin horjahtaa sisään, se tietää vastaavasti huonoa onnea. Häävuotessa täytyy olla pätkä punaista narua, se tuottaa onnea ja lisäksi on rakkauden ja hedelmällisyyden väri. Remmi, köysi patjan alla takaa sen, että nuoret tulevat koko pitkän elämän taipaleensa olemaan yhdessä yhteen köytettynä. Hui. Erotessaan hääparista ennen hääyötä täytyy bestmanin läimäyttää morsianta pakaroille. Jos läimäytys menee poikittain pakaroiden päälle, on ensimmäinen vauva tulossa poika. Jos taas pitkittäin, niin sitten vastaavasti sieltä tulee tyttö. Ja jos se lätkiminen jatkuu enemmän, niin saattaa vauva muistuttaa bestmania enemmän kuin sulhasta, mutta se ei ollut näihin taikoihin kuulumaan, anteeksi. Kun morsian häävuotessa heittää sukkanauhansa miehen rintakehän päälle, tulee mies alistettuna olemaan koko loppuelämänsä. Ja jos morsian nostaa oikean jalkansa kantapään miehensä polven päälle 3 kertaa, niin mies on lopullisesti alistettu naisen tahtoon. Eli on sitten syytä niitä polvia vähän väistellä, ettei nyt käy hassusti. Me saatiin itse asiassa tästä aktiivisilta kuulijoilta mailia, ja tässä oli mun mielestä aika mielenkiintoisia myöskin juhannustaikoja. Ja tämä on tällainen kuin 12 kristallin akatemia, ja juhannuksena 2014, ja yksi meidän kuulijoista tässä lähetteli sen meille päin. Eli tässä on myöskin ihan puhtaasti juhannustaikoja, ja käydään näistä muutaman läpi. Minusta näistä oli aika hyviä juttuja. Eli ensinnäkin juhannussaunasta, niin se viimeistelee niin sanotun henkisen puhdistautumisen. Eli olemme puhuneet aikaisemmin puhdistautumisesta ja nyt viimein on juhannus, jolloin aion tehdä oikein kunnon kylpemisrituaalin vapautukseni vanhoista taakoista, vuosien varsilla kertyneistä energioista, uudistaakseni koko olemukseni uusiin energioihin. Juhannussaunassa voi kylpeä sillä ajatuksella, että nyt pestään pois kaikki negatiivinen energia, joka on voinut olla siellä jo entisistä elämistä saakka. Totta. Itse ajattelin sytyttää saunaan kynttilöitä ja käyttää löylytuoksuja apunani. Siunaan myös kylpyveden ja lausun rukouksia pyyntöjen kaikkien tasojeni puhdistamiseksi ja vapauttamiseksi. Juhannussaunassa voi visualisoida sakrojen puhdistautumiseen samalla kun käyttää korkealaatuisia saippuoita. Nokkosia voi hakea luonnosta, niitä voi keittää vahvan teen, joka on hyväksi hiuspohjalle ja myöskin puhdistaa vastaavasti energioita. Yrttikylpyyn voi lisätä muitakin yrttejä oman mieltymyksen mukaisesti. Itse en aivan vielä tiedä, mitä yrttejä tulen käyttämään, sillä suunnittelin luonnossa kävelyä, ajattelin pyytää luonnon energioita, apua, opastusta. Mitä yrttejä haluaa tällä kertaa sitten käyttääkin? On mielenkiintoista kerätä nyt yrtit aivan omalla mielikuvituksella ja sen jälkeen tarkastaa kirjoista netistä niiden todelliset vaikutukset. Nyt en malta enää odottaa päivän rituaaleja ja seremonioita. Tunnen juhannuksen energiat kutkuttavan kutsuvina. Lue sinäkin tämä kurssiposti ja tule sitten rientäen tekemään taikoja hyvien valoisten energioiden kunnioksi yöttömään yöhön. Eli kyllä tänä päivänäkin tehdään noita taikoja ja me oltiin tuossa Mystika-ryhmän kanssa niin jokinen aika sitten kierrettiin tuolla Portugalin Sintrassa ja siellä törmättiin rituaaleihin. Ne oli aika pitkälle samanlaisia kuin tässä Suomen historiassa nämä juhannustaikoihin liittyvät, eli siellä ihmiset eräänä uskontona harrastavat tällaista kuin makumbaa, ja se on aika pitkälle vastaava kuin voodoo. Eli se huono homma siinä on se, että sitä voodota käytetään, niitä menoja käytetään tai makumpassa niin periaatteessa toisten vahingoittamiseen, ja aika usein sitten syynä paikallisten mukaan oli ihan puhtaasti mustasukkaisuus. Ja se on tietysti kurjaa siinä mielessä, että käytetään toimii tai ei, niin se voi saattaa aika kovan henkisen paineen se, kenen näitä kohdistetaan, koska sehän tuodaan sitten tietysti julki, että
että tämmöiset rituaalit on tehty ja sulla on niin monta päivää aikaa tai jotain muuta vastaavaa. Eli ei kivaa. Laitetaanko välillä vähän musiikkia ja sitten jutellaan lisää tuosta aiheesta. Me tuossa Lassen kanssa, Lasse hoitaa tuota tekniikkaa tuossa mun vieressä ja äsken musiikin aikana niin mietittiin sitä, että nämä juhannustaijat ja niihin liittyvät rituaalit, niin jotenkin tulee ihan tämmöiset noitasysteemit mieleen. Eli noidathan myöskin tekee tunnetusti taikoja, erilaisia loitsuja. Ja noidistahan on aika paljon historiaa ja hienoja tarinoita. Euroopan historiaan niin ei tosiaan pelkästään kuulu vain kirkkorakennukset, maailmansodat ja modernin taiteen synty, vaan siihen oikeasti kuuluu myöskin sitten ainakin teoriassa tämmöisiä lentäviä naisnoitia ja noin 300 vuotta kestäneet noitavainot, olisikohan 1450-1750 välisenä aikana, niin näissä noitavainoissa tuomittiin kuolemaan kymmeniä tuhansia ihmisiä, joita syytettiin salaperäisestä yhteistyöstä paholaisen kanssa. Eli se oli myös eräänlaista puhdistusta siihen aikaan sitten, ja se on ollut jo tuolta 1400-luvun puolesta välistä, että silloinkin ollaan osattu. Ne hysteeriset noitavainot levisivät kulovalkean tavoin koko Länsi-Keski-Euroopan yli Baltian maihin asti ja jopa Pohjoismaihin. Ne ulottuvat Unkarista Brittein saarille, Espanjasta ihan Suomen Lappiin asti, ja myöskin Venäjällä käytiin oikeutta noitia vastaan, ja sekään ei jostain syystä yllätä yhtään. Noita oikeudenkäynnit olivat eurooppalaisten kulttuurin näkyvimpiä piirteitä, ja niin irvokas kuin se ajatus oikeasti onkin, niin näin vaan joskus on ollut. Usko noiturella vahingoittamiseen on vanha uskomus ja yleinen kaikkialla maailmassa. Taikoja on tehty kautta aikojen onnen, terveyden puolesta. Ikivanha perinteellinen noituus sai kuitenkin uuden muodon tuossa 1400-luvulla ja silloin luotiin ihan uusi teoria myöskin näistä noidista. Tämän teorian mukaan noidat, eritoten tietenkin naisnoidat, tekivät liiton paholaisen kanssa, toteuttivat sen käskyjä, elivät paholaisten oppien mukaan. Ja liiton vahvistamiseksi noidat lensivät paholaisen luo. Noita sapattiin juhlimaan ja irstailemaan paholaisen kanssa. Teoria lentävistä naisnoidista on eurooppalaisten luomus ja se syntyi oppineiden miesten, teologien, juristien päässä. Se ei siis ole mitään kansanperinnettä, vaan ne on nämä meitä fiksummat ja viisammat ihmiset, kun näin on päätelleet. Noitavainot ei syntyneet pimeällä keskiajalla, vaan keskiajan jälkeen itse asiassa, eli ihan uuden ajan alussa, humanismin, renesanssin ja uuden länsimaisen luontotieteen kehityksen kulta-aikana. Kiihkeimmillään vainot olivat jokseenkin tarkasti tieteenuuristajan Galileo Galileen elinaikana, eli 1564–1642. Mutta vielä jopa 1700-luvulla käytiin ankaria noitavainoja muun muassa Puolassa ja Unkarissa. Noitus on tyypillisesti yhdistetty länsimaissa saatanaan ja saatanan palvontaan, mutta noitus on ollut eri aikoina eri paikoissa pahan tahtoisuuden osalla myöskin sitten hyvän tahtoisia. Noidat ovat esimerkiksi loitsuamalla tai uhraamalla yrittäneet edistää maan hedelmällisyyttä tai ihmisten terveyttä, mutta toisaalta he ovat kyllä langettaneet myöskin kirouksia. Noitien asema on ollutkin aika ajoin joksinkin kaksinainen. Eli heitä on pidetty kylän viisaina ja parantajana, mutta myöskin sitten vastaavasti pahuuden lähetteläinä. Ja pahimmillaan tämä noitajahti oli katolisen kirkon inkvisition valtakaudella, jolloin parantajia, harhaoppisia, juutalaisia, poliittisia vastustajia, niitä kidutettiin, hukutettiin, poltettiin tietysti roviolla. Ja vielä nykyäänkin on mahdollista kuulla maailmalla tapahtuneista tapauksista, joissa kyläläiset ovat syyttäneet jotain henkilöä noituudesta ja sitä myöden käyttäneet sitten niin sanottua oman käden oikeutta. Noituutta esiintyy myöskin nykyaikaisissa tietoyhteiskunnissa. Erityisesti naiset ovat ottaneet tämän noituuden ihan omaksi jutukseen. He ovat vieraantuneet kristillisestä perinteestä, alkaneet palvoa jollakin nimellä tunnettua jumalatarta. Tällöin on kysymys jo noituudesta uskontona, ei pelkästään enää magiana. Eli tämä on semmoinen, mistä varmasti myöskin mystikan osalla tullaan tekemään vielä ihan omaa
omaa ohjelmaa ihan samoin kuin tuosta Portugalista olevasta Makumbasta. Se on jonkun verran, ne käy käsi kädessä. Me saatiin äsken tuossa viestiä kuulijoilta, josta toivottiin Popedaa. Ja toki meidän täytyy tällainenkin toive toteuttaa ilman muuta. Laitetaan Manserockia ja Popedan Pitkä kuuma kesä. Ei nyt ihan vielä hyvää yötä, mutta juhannusyötä kuitenkin. Mä luulin jo tuossa, kun käytiin noita juhannustaikoja lävitse, että siellä on kaikki nukahtaneet ja vähintään kyllästyneet niihin, mutta päinvastoin me saatiin taas hänen mailia ja tämä on lähteestä Rakkauden tähti. Ja yksi kuulijoista lähetti tämän meille tässä hetki sitten ja täällä on myöskin aika mielenkiintoisia juhannustaikoja. Eli ne menee näin, juhannuksen taikaa ja juhannuksena kaikki metsän pienet olennot tulevat koloistansa uteliaana tutkimaan keskiyön aurinkoa. Juhannuksen keskikesän yöttömän yön taika houkuttelee myös arimmat ja pienimmät metsän henkiolennot, jotka muutoin viettävät kaiken aikansa maan koloissa ja ihmisten silmältä piilossa. Ne myöskin liikkuvat yksinomaan öisin, kun muuten on rauhallista. Juhannuksena on hyvä mahdollisuus solmia suhteita luontohenkien kanssa. Minulle annettiin tänään aamulla johdatus juhannustaikaan, jonka avulla voit aloittaa oman matkasi. Muista puhdistautua kunnolla ennen taian tekemistä, sillä luonnon henget ovat erittäin arkoja ja herkkiä esimerkiksi aurassamme oleville negatiivisille energioille. Niinpä käy kunnolla juhannussaunassa Unenkulkijan blogin esimerkin mukaisesti, mikä tuossa aikaisemmin oli siellä aikaisemmassa blogissa. Juhannusyönä metsässä voi Suomen oloissa olla hyttysiä. Minulle ohjataan, että olisi parasta käyttää luonnonmukaista hyttyskarkoitetta kuin kaupan voimakkaasti tuoksuvia öljyjä. Mikäli sinulla ei ole mahdollisuutta laittaa luomukarkoitetta, niin kaupasta kannattaa ehkä varata tuoksuton mahdollisimman lempeä hyttysöljy, vaikka sen vaikutus voi myöskin häiritä luonnonhenkien työskentelyä. Mun on pakko nyt tunnustaa tyhmyyteni, mä en tiedä mitä tarkoittaa tuo luomukarkoite, eli jos joku haluaisi meitä valaista siitä, niin olisimme kiitollisia. Saa laittaa tonne vaikka mystika.auttaa@gmail.com sähköpostiin. Jatketaan. Sitten yön hämärinä tunteina kävelee yksin kaikessa rauhassa metsään, paljaan jaloin vaaleat vaatteet yllä. On paras, että jätät kaikki elektroniset laitteet kotiin ja viet mukanasi vain oman avoimen mielesi sekä herkkä sydän. Ajattele koko matkan ajan kauniita, kohottavia asioita. Mikäli tiedät mukavia lauluja, voit laulaa niitä. Rukouslaulut ovat tehokkaimpia. Etsi suuri mänty taikka kuusi. Istu sen alle selkäpuuta vasten, sulje silmäsi ja kuvittele, että muutut yhdeksi puun kanssa. Mitä syvemmin pystyt hengityksen tahdissa yhdistymään puuhun, sen paremman suojan saat. Kuvittele, että olet täysin näkymätön, sillä jalkasi muuttuvat puun juuriksi, kehosi puun rungoksi. Olet täysin yhtä auraltasi, energioltasi puun kanssa. Jostakin syystä minua opastettiin erityisesti käyttämään havupuuta, mutta jos et löydä havupuita, niin voit kokeilla myöskin koivua. Silmät suljettuna tulee yhdeksi puun kanssa. Mitä suuremman näkymättömyyden saavutat, sen todennäköisemmin voit tuntea metsän henkien läsnäolon. Voit aukaista silmäsi, mikäli sydämesi kutsuu niin, mutta joissakin tapauksissa taika on tehokkaampaa tehdä silmät suljettuina. Voit päättää taian milloin tahansa kiittämällä puuta näkymättömyydestä. Kiitä koko sydämestäsi, kiitä myös luonnon henkiä, vaikka et olisikaan tällä kertaa heitä aistinut. Tapahtukoon korkeamman Kristus itsemme tahto, tapahtukoon korkeamme Kristumme itsemme tahto. Ja täällä on myöskin tämmöinen juhannusseremonia, ja tämä menee näin, eli pyysin opastusta juhannukseksi, sain seuraavanlaisen harjoituksen tai seremonian teille kanavoitavaksi. Istu luonnon helmassa, valitsemassasi kauniissa erityisen energisessä paikassa. Keskity ensin sydämesi alueelle ja sitten olemaan itseyden pisteessä keskellä vartaloa hieman sydämen alapuolella. Itseyden piste tuntuu magneettisena kohtana, johon keskittymällä löydät balanssin kehoon ja alat tuntea voimaantumasi myöskin fyysisesti. Kuvittele sitten, että sinun aurasi energiat alkavat välähdellä. Luonnon energian mukana. Olet yhtä koko luonnon energian kanssa. Nosta sitten kädet pääsi yläpuolelle,
kämmenet vastakkain, kurkota sormien kärkiä taivasta, hengitä sisään ja ulos. Laske sitten kädet hitaasti vaakasuoraan, kämmenet ylöspäin sivullesi. Kun teet liikkeen, lausu hiljaa sisimmässäsi, avaudun maailmankaikkeuden valolle. Avaudun maailmankaikkeuden rakkauden valolle. Avaudun maailmankaikkeuden rakkauden valolle, istu selkä suorassa pitäen käsiä sivullasi niin kauan aikaa, kuin jaksat kannatella käsiäsi. Sen jälkeen laske kädet sylisi, kämmenet ylöspäin, lausu hiljaa sisimmässäsi, otan maailmankaikkeuden rakkauden valoa vastaan. Otan maailmankaikkeuden rakkauden valoa vastaan. Otan maailmankaikkeuden rakkauden valoa vastaan. Lepää tunnustelen energioita niin kauan aikaa, kun tunnet olosi hyväksi. Kiitä luontoa, kiitä maailmankaikkeutta, kiitä enkeleitä ja oppaitasi. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja nämä on ihan näitä päiviä, eli ei puhuta vanhasta ajasta, eli edelleenkin myöskin nykypäivänä taidetaan sitten erilaisia rituaaleja ja taikoja, mitkä myöskin juhannukseen liittyy. Juhannuksena kerättyjä yrttejä, puhutaan niistä juhannusyön voimakkaista energiaista. Alkukesästä monet kasvit ovat voimakkaimmillaan terveimpiä ja niiden lehdet ovat vielä hyvin pehmeitä ja elinvoimaisia. Juhannusyönä kasvit keräävät keskiyön auringosta kosmista valon värähtelyä, ja juuri nyt niitä on hyvä kerätä kuivattavaksi ja käytettäväksi tulevaa talvea varten. Ja käydään läpi tässä muutamia kasveja, joiden voima vahvistuu erityisesti juhannuksen aikaan kerättynä. Nyt siis kerupussit, astiat valmiiksi, tärkeät taikayrtit talteen talvea varten. Ja hei, sitten tärkeä huomautuksena ennen käyttöä on hyvä selvittää, sopivatko yrtit juuri sinulle. Luonnon yrtit on erittäin voimakkaita ja voivat aiheuttaa myöskin voimakkaita reaktioita. Varovaisuutta on syytä noudattaa tarkasti, erityisesti jos sinulla on diagnisoitu jokin pysyvä sairaus tai käytät säännöllistä lääkitystä. Ensimmäisenä on nokkonen. Nokkonen vahvistaa muiden yrttien vaikutusta ja luo suojan. Se auttaa käyttäjänsä pääsemään yli henkisistä vaikutuksista ja näkemään koettelemuksien takana viisauden, jota meille yritetään opettaa. Nokkonen kaunistaa naisen ihoa, hiuksia niin sisäisesti nautittuna kuin ulkoisesti käytettynä. Juhannuksena kerätyt nokkoset kannattaa käyttää jalkakylpyihin, hiustenpesuveteen, kylpyveteen vuoden mittaan, niin pystyt säilyttämään naiseuden hehkun ihollasi koko talven pimeimpäänkäni aikaan. Sitten on mustaherukka. Ja erityisesti tuoreet mustaherukan lehdet auttavat säilyttämään nuoruuden hehkun ja kauneuden poskilla. Mustaherukan lehdet kannattaa kuivata teeksi. Niitä kannattaa nauttia silloin, kun olet lähdössä hurmaamaan sydämesi valittua tai haluat herätellä vanhan rakkauden liekkiä pitkässä suhteessa. Kahdenkeskisen illan aikana mustaherukka saa sinut loistamaan kauneutta, nuoruutta rakkaasi silmissä. Villivadelma ja eritoten villivadelman lehdet. Villivadelma on ehkä yksi mystisimmistä kasveista Suomen luonnossa. Vadelmalla tuntuu olevan suora yhteys menninkäisiin ja muihin metsän pieniin auttaviin henkiin. Vadelma auttaa sinua muuttamaan energiasi niin, että pystyt lähestymään metsän olentoja rauhassa. Vadelmasta voi valmistaa sekä sisäisesti nautittavaa teetä, joka avaa sinun intuitiota, ja ulkoisesti käytettäviä kylpyjä, jotka puhdistavat ja muuttavat energiasi värähtelyä suotuisaksi luonnon henkien kohtaamiselle. Vadelmalehtiteetä ei pidä juoda ylettömästi sillä sen sisältämän tanniinin takia. Sitten on Suomen melkeinpä kansallispuu ainakin mun mielestä, eli koivu. Vaalea koivu on metsän kuningatar. Koivu antaa kasvupaikan monelle tärkeälle parantavalle käävälle, ja sen mahla on ravitsevaa ja terveellistä juotavaa. Koivun tuoret lehdet puhdistavat ja niitä voikin käyttää ruokaan. Juhannuksena kerätyt lehdet kuivataan, ne säilytetään yrttipusseissa. Yrttipusseja voi ripustaa esimerkiksi makuuhuoneen tuomaan miellyttävän melkein kristallista energiaa sekä paljon valoa paikkaa, jossa haluat levätä rauhassa. Koivun kuivatut lehdet teenä nautittuna suojaavat yöunta, antavat rauhaa. Koivussa erityisesti säilyy juhannuksen taika. Koivua voi myöskin käyttää puhdistavana selkeyttävänä suitsukkeena. Koivun lehtien sisältämä salisylaatti voi aiheuttaa allergisia reaktioita, joten siinä taas sitten varovaisuutta.
Sitten on katajan kerkkä. Eli katajan kerkkiä voi kerätä niin kuin kuusen kerkkiäkin. Niistä tehty siirappi toimii yskän, flunssan lääkkeenä myöskin talvella. Mutta myöskin auttaa pysymään monilta henkisiltä tasolta vakaana ja terveenä. Juhannuksena kerätyistä katajan kerkistä keitetään siirappi rukousten ja parantavien mantrojen kera. Siirappia ei saa nauttia liian usein, sillä havupuut sisältävät aineita, jotka voivat rasittaa elimistöä liian runsaasti nautittuna. Juhannusaikaan katajan oksia voi myöskin kuivata, niistä voi valmistaa suitsukkeita, joilla saa puhdistettua tehokkaasti kodin energioita esimerkiksi flunssa-aikana tai ennen meditaatiota. Tuore katajan oksa kotona poistaa negatiivista värähtelyä, joita on voinut jäädä esimerkiksi riitaisista sanoista tai ajatuksista. Jos ainakin mulle tällä hetkellä, mulla on valtava flunssa päällä, niin se saattaisi olla ihan asiaa, mutta en tiedä, ehdinkö tästä katajaa nyt metsästää missään vaiheessa. Sitten on tämmöinen pihlaja, eli ihan suomalaisten pyhäpuu. Sillä on valtavan maagiset ja henkiset voimat. Juhannuksena kodin onneksi sidottu pihlajakranssi tuo hyvää energiaa ja vaurautta kotiin koko talveksi. Pihlajakranssin voi ripustaa esimerkiksi ulko-oveen, voit pitää pihlajapuun palaa mukanasi lisäämässä henkistä energiaasi. Pihlajan lehtiä kannattaa kuivata, niistä voi tehdä suitsukkeita, joita poltetaan erityisesti ennen meditaatiota, tai vastaavasti henkisiä harjoituksia. Pihlajan lehdistä voi myöskin tehdä teetä, jolloin juotuna se tulee puhdistamaan energioitasi, kohottaa henkistä energiaa, voimaa sekä luo suojaa. Pihlajan lehtiä ei suositella pitkäaikaiseen sisäiseen käyttöön. Sitten on juhannusaiheiden juhannusruusun terälehdet, eli juhannusruusun terälehdistä saat tuoksuvia suitsukkeita talven varalle. Kun tahdot luoda kotiin kauniin harmonisen tunnelman, voit polttaa rakkauden symbolia ruusun terälehtiä suitsukekiekon päällä. Ruusutuoksu kutsuu erityisesti feminiinisiä henkiolentoja ja jumalattaria olemaan luonesi ja tuomaan omat parantavat ominaisuudet kotiisi. Ruusu auttaa sinua lisäämään tietoisuutta ja toista todellisuutta. Eli tällaista tietoutta, ja nyt laitetaan vähän vielä musiikkia ja sitten sen jälkeen niin käydään ihan pikaisesti ensi viikon mystikaa. Joo, eli ensi viikonloppuna sitten niin oikeastaan tämä aihe tuli aika sopivasti. Sinänsä meidän nuorin neiti tuli tähän meidän studioon käymään. Tulee todennäköisesti meidän kyydissä kotiin päin. Eli Camilla tuli tuohon, ja Camilla Rukkaan tämän seuraavan ensi viikonlopun aiheen kanssa joutunut elämään aika monta vuotta. Eli ensi viikolla paneudutaan sitten vähän enemmän noihin kotona tapahtuviin kummitteluihin. Me ollaan ryhmänä todella monessa asunnossa käyty, ja se on ihan oikeasti niin aika iso ongelma. Ja siitä käydään sitten vähän tarkempaa täsmätietoa ja niistä kotona tapahtuvien ilmiöiden eri muodoista. Ja mulla olisi nyt nätti kaunis pyyntö kaikille teille ammattilaisille, että tunnette tämän alan niin hyvin, ja tuolla Mystikan sivulla upeita kommentteja. Laittakaa hei ehdotuksia, laittakaa tietoa, laittakaa kertomuksia viikon aikana. Te voitte laittaa joko Mystikan sivulle tai voi laittaa suoraan sitten sähköpostiin mystika.auttaa@gmail.com. Niin niitä mielellään purettaisiin ensi viikolla, ja käydään ihan pilkun tarkkaa tietoa eri kummitteluista ja millä tavalla ne ilmenee ja miten ne vaikuttaa ihan tuohon normaali perhe-elämään. Niillä on aika yllättäviä vaikutuksia. Ja hei, lopputunnaria vaille valmis, ja taiteilija nimeltään Damien Mind ja Mystikan tunnari, ja näillä niin oikein mukavaa juhannuksen jatkoa. Pysykää pinnalla, ja torstainahan tämä tulee sitten vielä uusintana. Kiitos seurastanne.